Päivi Räsänen on kristillisdemokraattinen poliitikko ja entinen sisäministeri. Miltä näyttää kristinuskon tulevaisuus Suomessa? Onko olemassa hyviä ja pahoja ihmisiä? Miltä synti näyttää nykyajassa? Mitä uskosta ymmärretään tyypillisesti väärin? Millainen yhteys löytyy uskonnon ja elämän merkityksen väliltä? Vähän myrskyisempiä kausia. Niin aloitetaanko sillä, että kerrot vähän sun elämästä ja miten oot päätynyt tähän pisteeseen, missä oot nyt? Joo, siis mä oon 28 vuotta ollut kansanedustajana ja tää on 8. kausi nyt alkanut. Täällä eduskunnassa taitaa Ben Zyskowicz on ainoa, joka on ollut pidempään. Et sillä lailla itsekin vähän hämmästynyt, että onpas mennyt pitkään. Et monessa suhteessa edelleenkin on semmoinen fiilis, niin kuin olisi vasta alkaja. mutta aika pitkään tämä on kestänyt. Tietysti tämä mun elämäkin on ollut jo aika pitkä. Mutta sitä ennen mä työskentelin 10 vuotta lääkärinä. Ja sitä ennen opiskelin lääketiedettä Helsingissä. Aloitin vuonna 78 lääketieteen opinnot. Ja jos nyt ajatellaan ihan sitä, että mistä on päätynyt tähän pisteeseen, varmasti niin kuin tosi monet asiat on vaikuttanut siihen, että mutta niin kuin lapsena ja nuorenakaan mä en koskaan kuvitellut, että minusta tulisi poliitikkoa. Mä kasvoin lapsuuteni Konnunsuon keskusvankilan lähimmässä rakennuksessa, eli isä oli töissä vankilassa tilahoitajana siellä opin lukemaan tosi varhain 5-vuotiaana jo, kävin kirjastosta kirjoja ja niin Konnunsuon kyläkirjaston kirjat tuli kahlattua läpi ja mieleen on jäänyt lapsuudesta se, että mä luin jossakin vaiheessa tämmöisten nobelistien elämänkertoja, joista oli siellä semmoinen sarja. Ja siellä oli muun muassa tämä ranskalaisen Marie Curien elämänkerta. Ja mä silloin ajattelin, että mä haluaisin tiedennaiseksi, että tehdä jonkun merkittävän keksinnön vaikka lääketieteen alalta. Ja opiskeluaikana olikin yrityksiä sitten niin kuin suuntautua tutkimusalalle, että kun aloitin lääketieteen opinnot, niin mä hakeuduin itse asiassa 3 kertaa erilaiseen tutkimusryhmään, jotka kaikki päätyi jotenkin niin kuin oudolla tavalla loppuun. Et yksi oli sellainen, että tämä mun ohjaaja kuoli aivoverenvuotoon kesken kaiken ja sitten se ryhmän toiminta niin kuin keskeytyi siihen. Yksi oli sellainen, olin semmoisessa tutkimusryhmässä, mikä tutki ainetta nimeltä tauriini. Kesän olin laboratoriossa ihan palkatta tekemässä semmoisia rottakokeita. Ruiskutin lääkeainetta rottiin ja sitten letkutin vettä vatsalaukkuun ja keräsin virtsanäytteet talteen rotilta ja niitä pakasteeseen keräilin niitä putkia. Ja sitten oli tarkoitus, että syksyn tullen analysoin ne näytteet, että minkälainen vaikutus tietyillä lääkeaineilla on tauriinin pitoisuuksiin sitten siellä rotan virtsassa. Ja tulin yhtenä maanantaina sinne laboratorioon, aukasin sen pakastearkun kanne ja siellä oli kaikki näytteet sulanut. Ne oli semmoisessa lämpimässä vedessä siellä ja siivoja oli unohtanut imuroidessaan laittaa töpselin takaisin siis tämän pakastearkun töpseli ja se loppui sitten siihen se mun tutkimusura. Ihan äskettäin on tapahtunut aivan sama juttu USAssa, isossa tutkimuskeskuksessa, jossa oli bakteereita, joita piti, se oli 50 vuotta pitkä tutkimus muistaakseni, jossa näitä bakteereja kasvatettiin, se piti olla just tietty lämpötila ja sitten oli käynyt niin, että se siivoja oli mennyt ja vetänyt sen irti seinästä. Aika. Koska siinä oli vika ja se oli hälyttänyt, oli laittanut siihen paperinkin, että se hälyttää, että no, älä missään nimessä vedä ja sitten se oli silti vetänyt.
Toi on aika huikea, toi on vielä pahempi. Mulla meni vaan yksi kesä siihen, mutta sitten jos on 50 vuotta mennyt. Mutta se oli vaan niinku semmoinen niinku aika typertynyt olo, että okei, että mä oon täällä laboratoriossa nyt viettänyt koko kesän. Ja sitten nämä kaikki meni ja se jäi sitten siihen. Sitten oli vielä yksi kolmaskin yritys, mikä sitten... Sitten niin kun oli joku, mä olin valmistunut, mutta siinä tuli sitten, meillä tuli 5 lasta peräjälkeen ja se vähän niin kuin kaatui sitten siihen se homma. Mutta siis minusta ei tullut koskaan sitten tutkijaa eikä tiedennaista, että ihan vaan tavallinen lääkäri, mutta koen, että sitten niin kuin avautui ihan toisenlaisia ovia myöhemmin. Mutta et ehkä siihen, että millä tavalla mä oon sitten päätynyt kansanedustajaksi. Niin siinä oli niin kuin merkittävin yksittäinen kysymys oli mulle jo opiskeluaikana tullut kysymys raskauden keskeytyksestä, miten mä siihen suhtaudun. Ja se oli niin kuin semmoinen asia, mikä oli mulle hyvin niin kuin vakava ja polttava silloin opiskeluaikana. Ja mä päädyin siihen ajatukseen, että kunnioitan ihmisen elämää sieltä ihan alusta lähtien, että kun tiesin sen myös lääkärinä tai lääketieteen opiskelijana, että se ihmisyksilön elämä alkaa hedelmöityksestä. Sen jälkeen ei ole mitään sellaista rajaa, jossa voisi sanoa, että nyt tästä alkiosta tuli ihminen, vaan se kehitys tapahtuu ihan saumattomasti ja itse asiassa jo hyvin varhaisessa vaiheessa, jo siellä kolmannen alkio niin kuin elinviikon aikana alkaa keskushermosto muodostua, viikon päästä siitä sydänsykkiä, paljon ennen näitä aborttirajoja. Ja sitten mulla oli se vakaumus, että jokaisen ihmisen elämä on arvokasta ja pyhää sen vuoksi, että jokainen on luotu Jumalan kuvaksi. Tämä oli semmoinen kysymys, mikä ei heti johtanut politiikkaan, mutta se johti siihen, että mä olin tämmöisessä erilaisessa, voi sanoa niin kuin kansalaistoiminnassa mukana. Kävin ulkomailla, osallistuin johonkin aborttimarsseihin tai tämmöisiin pro-life-marsseihin. Jäänyt mieleen Lontoossa, olin mukana, minne muuten piti äiti Teresankin tulla aikanaan, mutta hän sitten ei ollut päässyt, mutta hän lähetti sinne niin kuin viestin, että hän oli vielä elossa silloin. Kirjoitin kirjoja, järjestin paneeleita, olin niin kuin mediassa myös niin kuin tämmöisenä keskustelijana erilaisissa ohjelmissa. Ja sitten mua alettiin pyytelee politiikkaa. Mä varmaan 3 kertaa kieltäydyin siitä, mutta sitten jossakin vaiheessa itsekin niin kuin oivalsin, että näihin asioihin vaikutetaan. Eduskunnassa Arkadianmäellä ja oikeastaan mun mieheni oli se, joka niin kuin ensimmäiseksi sai tämän ajatuksen mieleensä, että kansanedustajan työ voisi olla ja tehtävä se niin kuin mun kutsumus. Mutta sitten mietin sitä sun kysymystä, että niin kuin mistä kaikki on alkanut, mikä niin kuin mun elämässä on ollut niin kuin semmoinen merkittävä vaihe, mikä on tuonut niin kuin tämän, voisi sanoa, maailmankatsomuksen ja vakaumuksen, jonka pohjalta mä oon tätä työtä tehnyt ja edelleenkin teen, niin kyllä ne juuret on ihan siellä lapsuudessa. Että mulle on jäänyt niin kuin tosi vahvasti mieleen sieltä Konnunsuon kylältä pyhäkoulut, jossa kävi kaikki kylän lapset siihen aikaan. Että silloin elettiin vielä 60-luvun alussa ainakin siellä Konnunsuon kylällä aika semmoista yhtenäiskulttuurin aikaa, että kotitaustasta riippumatta lapset oli pyhäkoulussa ja jollain lailla siinä vankilaympäristössä sellaiset aika syvät kysymykset niin kuin ihmisen olemuksesta, syyllisyydestä, rikoksesta, rangaistuksesta, synnistä, ne tuli hyvin konkreettiseksi ja siihen aikaan oli myös sitten siellä vankilassa oli niin kuin tällaista hengellistä herätystä, että oli vankilasaarnaajia, joita joskus meille kotiinkin majoitettiin ja vankeja tuli uskoon. Itsekin muistan, että oli jossain semmoisessa tilaisuudessa, jossa vankilapapin vieressä seisoi 4 vankia, jotka kertoi, että he on löytäneet vapauden ja
anteeksiantamuksen elämäänsä raskaita rikoksiakin sovittaessaan siellä vankilassa. Ja että ne oli jotenkin semmoisia puhuttelevia ja vaikuttavia. Että mä muistan, että mä niinku ihan jo aika pienenä tyttönä ajattelin, kun kattelin sinne niitä sellin ikkunoita, jotka siitä meidän talosta, itse asiassa mun makuuhuoneen ikkunasta, mulla oli suora näkymä sinne selleihin ja mä näin sieltä niitä hahmoja sieltä vankilan sisältä, niin kun ajattelin, että ne on ihan samanlaisia ihmisiä kuin minäkin. Että mä voisin itse olla joku päivä, niin kuin elämä olosuhteista riippuen, niin kuin yhtä hyvin siellä. Että kaikki ne semmoiset niin kuin pahuuden siemenet ja synti ja syyllisyys on ihan yhtä lailla mun sisällä. Ja jollain lailla se sanoma Jeesuksesta, joka on sovittanut synnit ristillä, niin se kolahti minun todella niin kuin pienenä siellä pyhäkoulussa, että mä niin kuin pienenä tyttönä rukoilin, että saisin syntini anteeksi, että Jeesus tulisi mun elämääni ja koen, että se mulle antoi silloin ihan lapsena jo paljon semmoista iloa ja merkitystä elämää ja turvallisen pohjan ja kyllähän elämässä sen jälkeen teinivuosina kaikenlaisia niin kuin kokeiluja ja tuli ja epäilyksiä ja niin kuin ihan irtiottoa koko kristinuskosta, mutta kuitenkin mä palasin siihen, että niin kuin esimerkiksi teinivuosina mä siihen aikaan oli muotia, mutta siis oli esimerkiksi tämmöisiä kommunistinuoria, että mullakin oli ystävä piirissä ja heidän kanssa kävin keskustelua ja luin läpi Maon punaisen kirjan ja luin suomenkielisen Koraanin ja niin kuin paljon pohdin näitä erilaisia niin kuin maailmankatsomuksia, mutta sitten koin vahvasti, että jollain tavalla aina oli se niin kuin se Jumalan kutsu elämässä ja sitten jos mä saan jatkaa ja tätä saat, tarinaa, niin mulla oli semmoinen tilanne sitten, että 16-vuotiaana mä jäin pääsiäiseksi, muu perhe lähti jonnekin matkalle ja mä jäin yksin kotiin ja sitten katsoin televisiosta tämmöisen ohjaaja Pasolinin elokuvan Matteuksen evankeliumi. Ja se oli jotenkin mulle semmoinen tosi puhutteleva, että ja ne tekstit, mitkä siinä oli pitkiä pätkiä, mitä niin kuin Jeesus siinä puhui Matteuksen evankeliumista. Ja mä rupesin ihan samana iltana lukemaan Raamattua. Luin Matteuksen evankeliumin, sit luin Apostolien teot ja mua puhutteli valtavan paljon. Ja mä jotenkin ajattelin, että kumpa voisin elää tällaista elämää niin kuin nämä apostolit eli, missä niin kuin Jumala oli niin konkreettisesti siinä arkipäivässä ja he niin kuin taisteli viedäkseen eteenpäin tätä sanomaa Jeesuksesta ja Jeesus oli niin kuin ihan elävällä tavalla siinä heidän elämässä vaikuttamassa ja panivat niin kuin koko elämänsä likoon tämän niin kuin sanoman eteenpäin viemiseksi ja se oli ehkä semmoinen tietynlainen sitten käännekohta, mikä johti siihen, että mä aloin hakeutumaan seurakuntakuvioihin ja lukemaan Raamattua ja senkin jälkeen olisi monta tarinaa kerrottavana, mutta mä niin kuin ajattelen, että nämä niin kuin lapsuuden ja nuoruuden kokemukset, ne on luonut mulle semmoisen pohjan ja perustan, joka on vaikuttanut siihen, että missä pisteessä nyt olen tällä hetkellä. Kuulostaa melkein elokuvalta toi asetelma, että asuu vankilan vieressä ja voi nähdä niitä siellä. Siitä voi joku kirjailija nyt ottaa vinkkejä kirjoittaa, koska toi on aika hyvä. Ja sehän on tosi yleistä, että ihmiset, joilla on ollut joku tosi traumaattinen kokemus tai vaikea addiktio tai jotka on tehnyt pahoja rikoksia, niin kääntyvät johonkin uskoon, joka nyt täällä lännessä on sitten yleisimmin kristinusko. Niin se on aika mielenkiintoista. Miksi sä luulet,
että se uskonto puhuttelee ihmisiä tuollaisten niin kuin vaikeiden kokemusten äärellä. No, mä ajattelen, että varmasti jo ihan se, että silloin jos ihminen kokee, että ei ole enää niin kuin omia keinoja auttaa itseään, niin se on yksi semmoinen asia, mikä sitten vaikuttaa siihen, että tulee tarve niin kuin hakea apua jostain korkeammalta ja vaikuttavammalta. Sitten niin kuin, mä ajattelen, että niin kuin kristinuskossa, niin kuin Raamatun sanomassa, niin kuin oleellista on se, että se tuo vastauksen siihen kysymykseen ihmisen omasta kokemuksesta, niin kuin omasta riittämättömyydestä. Ja mä nyt käytän tätä sanaa, mitä Raamattu puhuu, niin kuin synnistä. Et mulle ainakin se niin kuin oli tosi merkittävä siinä mielessä, että kun näitä katseli sitä ympäristöä, vankilaympäristöä, joutui miettimään. Siellä oli, siihen aikaan oli jopa niin kuin tämmöisiä 15-vuotiaita poikia, että silloin ei ollut nuorisovankiloita, jotka sitten jossain vaiheessa tuntui, ne ei ollut niin kuin paljonkaan mua vanhempia ja olivat jo tehneet henkirikoksia tai jotain niin kuin tosi raskaita rikoksia, että joutuvat sinne vankilaan. Että niin kuin miksi joidenkin ihmisten elämä lähtee tällaisille raiteille. Ja kyllä siinä niin kuin se kysymys ihmisen niin kuin olemuksesta, syyllisyydestä, siitä, että meidän kaikkien sisällä, mä uskon, että on kuitenkin sellainen ajatus, että meidän tulisi rakastaa lähimmäisiämme, mikä on Jeesuksen rakkauden kaksoiskäskyssä, se on jo vanhassa testamentissa, se on myös muissa uskonnoissa, aatteissa, niin kuin sellainen ajatus, että meidän tulisi olla hyviä, epäitsekkäitä, rakastavia ja väitän, että mitä paremmin tunnemme itseämme, niin huomaamme, että aika kaukana siitä ollaan, että on itsekkyyttä, on pahaa tahtoa ja niin, kateutta ja katkeruutta ja kaikkea tällaista. Ja ne nousee ihan koko ajan, eli se on jatkuvaa painimista. Kyllä, niin se on niin kuin itsellä ja sitten myös niin kuin maailmassa nähdään valtavan paljon kärsimystä ja pahuutta, epäoikeudenmukaisuutta ja jollain tavalla mulle niin kuin, mä ajattelin, että niin kuin kristinusko ainutlaatuisuus on siinä, että siinä niin kuin mun mielestä tämä on niin kuin ainutlaatuista, että siinä tulee niin kuin ratkaisu tähän synnin ja syyllisyyden ongelmaan, koska siinä ytimessä on juuri se, että vaikka on nämä Jumalan käskyt ja on se rakkauden käsky, kaksoiskäsky, sun tulisi rakastaa Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistä niin kuin itseäsi. Eikä niistä tingitä, mutta Jumala on itse antanut siihen sen ratkaisun, että tämä synti ja syyllisyys on sovitettu. Eli Jeesus on ristillä kuollut kaiken tämän edestä. Ja se on niin kuin valtavan semmoinen vapauttava sanoma. Sen saattoi nähdä niissä vangeissa, jotka oli tullut uskoon, että kun he kertoo, että miten he vaikka ovat siellä vankilassa ja ovat edelleenkin sovittamassa niitä raskaita rikoksia, niin he saa kokea niin kuin semmoista, että he pystyy itse antamaan itselleen anteeksi. He kokee, että he Jumalan edessä saa anteeksi ja kokivat vapautta. Niin kuin on jäänyt mieleen semmoinen vanki, joka sanoi, että hän ei ole koskaan kokenut olevansa niin vapaa kuin mitä hän nyt on täällä, vaikka oli niitä muurien sisällä. Eli kautista niin kuin rangaistusta, vapausrangaistusta kärsimässä. Et jollain lailla itselleni siinä niin kuin silloin 16-vuotiaana, kun aloin sitä raamattua lukemaan, sitten niin mä koin, että se antoi sellaisen selityksen minusta itsestäni, maailmasta, ympäröivästä elämästä, mikä tuntuu niin kuin uskottavalta ja todelta.
Mitä sä sanoisit, kuten puhuit, niin joudut aika nuorena ja painimaan niin kysymysten kanssa, että sussakin on tavallaan kaikki ne mahdolliset pahan siemenet, jolla riippuen ympäristöstä ja elämäntilanteesta, niin sä olisit voinut itse periaatteessa yhtä hyvin joutua samanlaiseen tilanteeseen, niin sä oot joutunut painimaan tämän kysymyksen kanssa tosi lapsesta asti, niin miten sä nyt vastaisit kysymykseen siitä, että uskotko sä, että on olemassa pahoja ja hyviä ihmisiä? No, siis mä ajattelen näin, että tavallaan, että me kaikki ollaan sekä että, siis siinä mielessä, että mä ajattelen, että me ollaan kaikki arvokkaita ihmisiä. Kun Jumala loi ihmisen, hän katsoi ihmistä ja sanoi, että se oli sangen hyvää. eli ihminen on arvokas ja me kaikki olemme yhtä arvokkaita Jumalan kuvaksi luotuina. Mutta sitten mä ajattelen, että tähän niin kuin mun ihmiskuvaan, niin siihen kuuluu myös se puoli, että me ollaan syntiin langenneita ja se koskee kaikkia ihmisiä. Eli me ollaan myös pahoja. Mutta se ei tietysti tarkoita sitä, etteikö ihminen kykenisi hyvään. Enkä mä ajattele niin, että et niin kuin olisi siinä... Et niin kuin mistä tahansa maailmankatsomuksesta tai aatteesta riippumatta, niin ihmiset kykenee tekemään hyviä tekoja, mutta et jos ajatellaan sitä tietynlaista niin kuin standardia, että rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi, niin eihän me siihen kukaan yllätä, että niin kuin mitä enemmän tällaisia, vaikkapa Jeesuksen vuorisaarnaa, jota niin kuin sitähän kaikki tai hyvin yleisesti niin kuin todella arvostetaan ja ajatellaan, että siellä on niin kuin mahtavia, upeita elämän ohjeita, niin kuin onkin, mutta se on niin kuin äärimmäisen vaativaa sanomaa, että Jeesus sanoi siellä jopa, että olkaa täydelliset, niin kuin teidän taivaallinen isänne on täydellinen. Että se on niin kuin se rima nostettu todella korkealle. Ja jos ajatellaan, että jos ihminen rakastaisi lähimmäistään niin kuin itseään, niin sehän tarkoittaisi sitä, että jos mua janottaa, niin mä juon. Jos mulla on nälkä, niin mä syön. Ja mä niin kuin pidän itsestäni huolta. Jos vähän paleltaa, niin vedän takkia päälle. Jos mä samalla tavalla niin kuin huolehtisin jokaisesta lähimmäisestä ja hänen tarpeestaan, niin silloin mä rakastaisin lähimmäistäni niin kuin itseäni, mutta näinhän mä en tee. että aina niin kuin se niin kuin tietyllä lailla se itsekkyys on ensimmäisenä. Ja sitten vielä niin kuin kaiken lisäksi, niin huomaa vaan sen, että mitä enemmän niin kuin tuota sisikuntaa penkoo, niin kyllä sieltä kaikenlaista ilkeyttä ja katkeruutta ja kateutta ja kaikkea mahdollista tällaista löytyy. Ja ehkä sitten vielä just se, että niin kuin tietyllä lailla Jumalan pyhyyden edessä ihminen niin kuin vasta niin kuin ymmärtää sen oman pahuutensa. Mutta mä ajattelen, että niin kuin armosta ja anteeksi antamuksesta käsin, sitä se on niin kuin helpompi tunnistaa. Se tuo semmoisen tietynlaisen rentouden ja niin kuin, kun tietää, että näin se on, mutta mä saan elää armosta ja Jumala rakastaa minua ehdoitta, koska olen saanut kaiken anteeksi. Kuvailit, että Raamatun lukeminen oli sulle semmoinen formatiivinen kokemus, niin mulle mahdollisesti yhtä formatiivinen, mutta sitten se menee ikävästi melkeinpä vastakohtana tolle oli Nietzschen lukeminen, joka nyt ainakin mun mielestä on ehkä onnistunein kristinuskon niin kuin kriitikko. Ja se argumentti oikeastaan on se, että jos on olemassa taivas ja jos hyvyys tulee itsensä rajoittamisesta, itsensä kieltämisestä. Ja lähtökohtaisestikin kyse on itsensä kieltämisestä, eli niin kuin tavallaan negatiivisessa mielessä, eikä niin kuin positiivisen
tekemisen maksimoimisesta tavallaan, niin se on jo lähtökohtaisesti negatiivinen ja eletään jotain myöhempää elämää eli taivasta varten, jolloin arvostus siihen oman elämän elämiseen tavallaan mahdollisimman oikein ja täysillä, niin ei, se ei niin kuin tue sitä. Että Nietzsche käyttäisi, mä en ole suomeksi niitä lukenut, mutta life denying, elämän kieltävä uskonto, hän sanoi. Näin en tietenkään ole itse tuosta jotenkin täysin vakuuttunut, mutta toi puhutteli mua. Ja onhan Nietzschen tämä ajatus, että elä kuin jokainen päivä voisi olla sun viimeinen, niin on oikeastaan tullutkin meidän koko yhteiskunnan semmoiseksi hyväksytyksi ajatukseksi, että kyllä tämä on varmaan hyvä tapa elää. Niin mitä sä sanoisit tuohon? Ja jos mä vielä vähän jatkan, niin nykyajassa se ei ole, niin kuin tietysti 1800-luvun lopulla, niin semmoinen tosi kovan linjan kristinusko on ollut paljon yleisempää. Hmm. Ja silloin siinä on varmasti ollut paljon enemmänkin tätä elämän kieltämistä. Eli se tapa näyttää sun kosketus Jumalaan, kosketus pyhyyteen on se, että sä kiellät itseltäsi oikeastaan lähestulkoon kaiken. Vähän niin kuin sama voi katsoa tosi kovaa tai tosi tämmöisistä hardline niin kuin buddhalaisista munkeista. Nekin vaan niin kuin kieltää itseltään kaiken. Sehän ei varmastikaan ole hyvä. Olet tästä samaa mieltä? Joo, ja no, mäkin olen jonkin verran Nietzscheä lukenut. Joo. Mä olen sitä mieltä, että hän ei kuitenkaan niin kuin ihan ymmärtänyt tätä kristiuskon ideaa ja ydintä. Mm. Et siis Jeesushan puhuu kyllä elämänsä menettämisestä ja itsensä kieltämisestä, mutta se pointti on siinä se, että hän sanoo, että niin kuin tosiasiassa elämän löytää silloin, kun sen menettää Jeesukselle. Ja niin kuin se idea kristinuskossa ei kuitenkaan ole se, että me voitettaisiin jotain niin kuin kieltämällä itseämme tai niin kieltäytymällä joistakin asioista, että se on itse asiassa hyvin monen uskonnon, jos ajatellaan vaikka islamin tai buddhalaisuuden tai hindulaisuuden, että on näitä askelia, joita niin kuin yrittämällä, tekemällä ja kieltäytymällä synnistä ja niin edespäin, niin sitten voit saavuttaa jotain taivaallista tai mikä se onkin se päämäärä jumaluutta, mutta niin kuin kristinuskossahan nimenomaan ei ole näin, vaan se kaikki tulee armosta ja tai niin sen luterilaisuudessa. Kautta. No mä väitän, että kristinuskossa, että jos luet Raamatun läpi ja mikä on niin kuin, no sanotaan nyt apostoli Paavalin roomalaiskirje, se on ehkä niin kuin kristinusko tiivistettynä, niin siellä niin kuin hyvin selkeästi sanotaan, että ei ole ketään, joka niin kuin on hyvää, ei ole ketään, joka etsii Jumalaa. Ja sitten tuodaan se, että mutta me saamme niin kuin lahjaksi armosta elämän ja niin kuin iankaikkisen elämän lahjan uskosta Jeesukseen, Kristukseen. Ja että siinä mielessä niin kuin toi Nietzschen ajattelu pätee johonkin tämmöiseen buddhalaiseen ajatteluun. Mun mielestä ei kristinuskoon, koska niin kuin en mä koe, että se, että olen kristitty ja uskon Jeesukseen, että mä olisin joutunut oikeastaan, niin kuin, ei tämä mun elämä ole niin kuin itseni kieltämistä tai jotain rajoittamista. Että päinvastoin mä koen, että mä olen niin kuin valtavan paljon saanut Jumalalta hyviä lahjoja, josta mä saan ihan täysillä nauttia, että niin kuin tämä elämä on luotu meille nautittavaksi ja elettäväksi. No, esimerkiksi Paavali, niin hän päinvastoin varoittaa sellaisista harhaopeista, joissa niin kuin kielletään nauttimasta ruuista tai menemästä naimisiin tai jotain tällaista, että niin kuin tämmöinen asketismi ei ole niin kuin se tie, jota kautta Jumala löytyisi, tai että
mä en tiedä sitten, että mikä Nietzschen kokemus oli ollut sitten kristinuskosta, mutta mä väitän, että hän ei ole niin kuin tätä armon evankeliumia niin kuin oivaltanut. Niin, se argumenttihan oli sen ajan kirkkoon oikeastaan, isä oli pappi ja hän tuli teologian professoriksi todella nuorena, että se oli varmastikin noiden yhteispeliä. Mutta sitten jos ajatellaan tätä Nietzschen niin kuin filosofiaa, niin kyllähän se on niin kuin aika toivotonta, että siinä ei lopulta ole niin kuin, no siinä on tämä elämä, josta sä yrität niin kuin ottaa irti niin paljon kuin saat ja sen jälkeen ei ole enää mitään toivoa. Että mä ajattelen, että niin kuin kristinuskossa on se, että meillä on nimenomaan se iankaikkisen elämän toivo, että vaikka mä kuolisin tänään tai sairastuisin vakavasti, enkä pystyisi nauttimaan kaikista niistä asioista, mitä haluaisin, niin mulla on toivo paremmasta ja toivo iankaikkisesta elämästä. Ja mä uskon, että se on totta. Että on taivas. Varmaan kannattaa uskoa, jos haluaa elää noiden mukaan, koska se on se taivas on se, josta kaikki tavallaan lähtee se koko ajattelu. Se on se, mutta sitten sen lisäksi on tämä ajallinen elämä, että niin kun ei ole pelkästään niin, että täällä nyt sitten niin kun vaan odotetaan sitä taivaaseen pääsyä, vaan Jumala on luonut myös tämän elämän. Tämä kaikki on lahjaa, että niin kun kaikki se hyvä, mistä saadaan nauttia. Jeesus puhui siitä, että aurinko paistaa niin hyville kuin pahoille. Jumala antaa jatkuvasti niin kuin hyviä lahjojaan meille ihmisille nautittavaksi. Et niin kuin kyllä ei niin kuin kristinusko idea ole se, että täällä jotenkin kituutetaan ja odotetaan vaan taivasta, vaan täällä jo niin kuin nautitaan siitä hyvästä, mitä Jumala on luonut. Tuo on ehkä hyvä aasinsilta siihen, että nykyajassa meillä on kasvava vähemmistö Suomessa, jotka kuvailisivat, on hengellisiä, mutta ei uskovaisia, ja joille niin kuin kristinusko ei jotenkin tarjoa vastausta elämän haasteisiin tai ei näe, että se elämän katsomus niin kuin heitä palvelisi, niin mitä sä sanoisit heille, koska no vaikkapa tuon mun äskeisen sen, kun kuvasin tätä Nietzschen kritiikkiä, niin se saa kristinuskon kuulostamaan aika tylsältä, ikävältä ja semmoiselta turhalta itsensä ruoskimiselta, vaikka eihän se tietenkään etenkään nykyajassa näin ole. Niin mitä sä sanoisit näille ihmisille, koska se on aika vaikea tie koittaa olla hengellinen, mutta ei uskovainen, koska uskonnot tarjoaa tosi laajan ja kokonaisvaltaisen ja hyvin niin kuin pohditun maailman, jossa voit astua ja elää sen mukaan versus jos sä koetit sitten löytää itsestäsi sen uskonnon, niin se on vaikeampi tie. Joo, no se on kyllä aika mielenkiintoinen ilmiö, että niin kuin tämmöinen uushenkisyys ja hengellisyys on tänä aikana nostanut päätään, että niin kuin jossain vaiheessa kuviteltiin, että ihmiset luopuisi kaikista uskonnoista pikkuhiljaa, kun niin, kehitys kehittyy. Mutta mä uskon niin, että meillä kaikilla, me ollaan niin kuin semmoisia kokonaisuuksia, että meillä on myös sit se semmoisen hengellisen etsinnän tarve. Ja niin kuin joskus on puhuttu sitä, että ihmisessä on semmoinen Jumalan kokoinen aukko, joka täytyisi jollakin täyttää. Siis kyllähän se on niin kuin ihan kuuluu ihmisyyteen, että me mietitään elämän tarkoitusta, mikä on mun elämän päämäärä ja mikä on jollain tavalla semmoinen niin kuin syvempi tarkoitus tälle elämälle. Mutta mä ajattelen niin kuin itse niin, että jos on niin kuin olemassa Jumala, niin ei ihminen löydä sitä jumaluutta itsestään, vaan Jumala on kyllä silloin kaikille yhteinen Jumala. Että ei voi ajatella niin, että jokaisella olisi oma Jumalansa. Ja,
mun on niin kuin tosi vaikea myöskään niin kuin ikään kuin älyllisesti ajatella niin, että tämä maailma ja koko maailman kaikkeus olisi ihan vaan jostakin tyhjästä syntynyt ilman mitään tarkoitusta. Me ihmiset täällä oltaisiin niin kuin näin monimutkaiset, koko tämä luomakunta, missä ollaan, jokainen ihminen omine ajatuksineen, niin kuin vaan niin kuin jonkunlaisen sattumavaraisen alkuräjähdyksen seurauksena syntyneitä. Että niin kuin mun mielestä se, että me ollaan ihmisiä, jotka ajatellaan, jotka pohditaan tämmöisiä asioita, se kertoo siitä, että on joku syvempi tarkoitus. Ja mun mielestä niin kuin se mun paras selitys on se, että on Jumala, joka on suunnitellut, joka on tarkoittanut tämän, joka on kaiken tämän takana, mutta joka on niin paljon suurempi kuin mitä me ollaan, että eihän me niin kuin meidän ymmärrys ja meidän käsityskyky riitä niin kuin häntä ja hänen ajatuksiaan kaikkea ymmärtämään. Ja mä toivon sitä, että ne ihmiset, jotka etsii sieltä omasta sisikunnastaan Jumalaa tai jumaluutta, hengellisyyttä, niin voisivat tarttua Raamattuun ja katsoa, että antaisiko se selityksen kaikelle sille etsinnälle, mitä heillä on. Ja väitän, että se löytyy. Tietysti koko kristinuskon keskeinen pointtihan on se, että onko se totta, että Jumala tuli ihmiseksi. Onko se totta, että Jumala syntyi sinne Betlehemin seimeen ja tuli ihmiseksi, eli täällä, siis Jumalan poika, kuoli ristillä, kärsi ja sovitti ihmiskunnan synnit, nousi ylös kuolleista ja elää ja vaikuttaa nyt. Siis on niin kuin elävä ylösnoussut Jumalan poika, joka tälläkin hetkellä vaikuttaa. Mä uskon siihen, että näin on, että tämä on totta. Ja se, mun mielestä se on niin kuin paras selitys myös tietyllä lailla älyllisellä tasolla tälle todellisuudelle, missä me eletään. Ja tiedän muuten, että on aika paljon myös sitä ollut viime aikoina, että näitä niin kuin uushenkisiä naisia, aika usein ne on muuten naisia, niin ovat kääntyneet kristityksi, että he ovat löytäneet kristiuskoa. Että niitä on niin kuin tosi paljon niitä esimerkiksi on, näitä kyllä. blokkaajia, jotka tästä kertoo. Itse asiassa eilen juuri radiosta kuuntelin yhtä tällaista naista, joka oli tämmöisen Jipun haastattelussa ja se oli aika mielenkiintoinen tarina, mutta hän koki, että hän niin kuin kaiken tämän jälkeen, tämän etsinnän jälkeen löysi Jeesuksen elämänsä. Ja joo. Puhuit siitä, miten sä ihannoit näitä apostoleja ja siitä, miten he pystyvät elämään niin kuin, että Jumala on mukana melkein konkreettisena osana sitä elämää. Niin uskotko nyt, että oot päässyt ainakin lähemmäksi semmoista elämää? No joo, kyllä mä niin kuin ajattelen, että se ihan sama usko, mikä oli näillä apostoleilla, oli näillä ensimmäisillä kristityillä. Jumala vaikuttaa ihan sitä samaa uskoa tänä päivänä meidän ihmisten elämässä. Hekin olivat monella tavalla vajavaisia ihmisiä. Paavali koki edelleenkin, että hän on syntisistä suuri ei he niin kuin mitään sen kummallisempia yli-ihmisiä ollut, mutta tavallisia ihmisiä, joihin Jumala vaikutti usko. Ja mä ajattelenkin näin, että ei ihminen pysty niin kuin itseensä sitä uskoa luomaan ja tekemään. Se on vaan pyhä henki, joka voi vaikuttaa ihmisessä sen tavallaan semmoisen yliluonnollisen tapahtuman, että tulee se usko. Usko Jeesukseen, niin että Jeesuksesta tulee todellakin ihan todellinen ihmiselle. Että kyllä mä koen näin ja koen, että on paljon ollut myös semmoisia tilanteita, jossa on saanut niin kuin kokea erilaisia rukousvastauksia ja niin edespäin, että
Koetko, että sun elämällä on jonkinlainen tämmöinen missio tai tehtävä, joka on annettu sulle jostain ulkopuolelta tai yläpuolelta? Joo, toi on hyvä. Siis mulle jossakin elämänvaiheessa niin kuin tuli tosi vahvaksi tää niin kuin, ja merkitykselliseksi se ajatus, että ajatus kutsumuksesta. Ja mä koen, että ja niin kuin mä itse asiassa ajattelen, että ei se ole pelkästään minä, vaan niin kuin Jumala on kaikille ihmisille tarkoittanut jonkun tehtävän ja kutsumuksen. Ja sitten tietysti niin kaikki kristityt, Jeesukseen uskovat ihmiset, meille kaikille on annettu lähetyskäsky, tehtävä viedä sanomaan Jeesuksesta maan ääriin kaikille ihmisille. Mä ajattelen, että se tehtäväni ja kutsumus niin on niin kuin hyvin pitkälti ihan semmoisissa arkisissa asioissa, että mä oon 5 lapsen äiti. Se on aikamoinen kutsumus ollut aikanaan ja on vieläkin 10 lapsen isoäiti ja 2 lapsenlasta on tulossa lisää vielä. Olen sitten mieheni vaimo ja sitten myös nämä työtehtävät, että kyllä mä oon kokenut, vaikka niin kuin todellakin itse olin tähtäämässä ihan muunlaisiin tehtäviin ja toivoin, että minusta olisi tullut tutkija tai tiedemies, tiedennainen, niin mä ajattelen, että ne ovet, joita on avautunut ja myös sitten se työ, mitä olen tässä yhteiskunnallisessa vaikuttamisessa, kirkollisessa vaikuttamisessa tehnyt, niin koen, että ne on ollut sellaisia Jumalan antamia tehtäviä ja haasteita, vaikka olenkin sitten niin kuin ihan normaalilla tavalla tietysti näihin pyrkin ollut ehdolla vaaleissa ja kampanjoinut ja niin edespäin, mutta se, että et kokee, se, että niin kuin mieltää ne omat tehtävänsä kutsumukseksi, niin se antaa jollain tavalla voimia siihen, että kun tulee vastoinkäymisiä, tulee erilaisia niin kuin ongelmia, niin saa siihen jollain tavalla semmoista voimaa käydä niitä vastoinkäymisiä läpi. Miten sitten nyt viime aikoina aika paljon puhutaan siitä, että vaikka ihmisiä Suomessa eroaa kirkosta, niin millaisena sä näet kristinuskon tulevaisuuden sekä laajemmin että nyt tarkemmin Suomessa? No kyllähän me Suomessa eletään nyt sellaista aikaa, on jo eletty jonkun aikaa ja samoin oikeastaan koko jälkikristillisessä lännessä, että kristinuskon ja kristillisen kulttuurin vaikutus on ohenemassa. Että sehän näkyy hyvin vahvasti paitsi ihan tässä arjessa ja päätöksenteossa, ne näkyy myös tutkimuksissa. Siis esimerkiksi kirkon tutkimuskeskushan tekee aika ajoin tutkimuksia suomalaisten uskon käsityksistä ja mulla on jäänyt mieleen semmoinen, että joskus siinä vuosituhannen vaihteessa, olikohan se nyt 1999 muistaakseni, tehtiin tutkimus, jolloin kysyttiin niin kuin suomalaisten uskoa näihin uskon tunnustuksen perusajatuksiin, että uskooko, että Jeesus on Jumalan poika tai että Jeesus tulee tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja siihen aikaan niin näihin niin kuin ainakin osaan näistä, niin suurin osa suomalaisista sanoi uskovansa. En tiedä, niin kuin uskoiko, mutta ainakin niin kuin sanoi, että joo, uskon, että Jeesus on Jumalan poika ja tulee tuomitsemaan eläviä kuolleita. Siitä meni 11 vuotta, kun se toistettiin tämä tutkimus ja ne oli niin kuin romahtanut monta 10 prosenttiyksikköä. Että ne oli sitten enää semmoista 20-30%. No nyt en tietääkseni tämmöistä ihan samaa tutkimusta ei ole toistettu, mutta kun olen keskustellut näiden kirkon tutkimuskeskuksen tutkijoiden kanssa, niin on sanonut, että varmasti on mennyt vielä alaspäin siitä, että kyllä se valitettavasti näkyy näin. Mutta sitten jos maailmanlaajasti niin kuin katsotaan, niin kyllä jossain
Afrikassa, Etelä-Amerikassa, kristinusko valtaa alaa, samoin joissain Aasian maissa niin kuin syntyy uusia seurakuntia ja kyllä niin kuin mä ajattelen ja niin kuin itse rukoilen sitä, että täälläkin on mahdollista, että tulee niin kuin uusi nousu. Esimerkiksi tämä tämmöinen ihmisten tietynlainen niin kuin hengellinen etsintä, uusi henkisyys, niin kertoo siitä, että ainakin semmoista tarvetta ja kysyntää on. Kirkosta puhutaan, kun puhutaan siitä, että ihmiset eroaa kirkosta, niin välillä tuntuu, että kirkkoa käsitellään melkein kuin jonkinnäköisenä niin kuin yrityksenä, jonka pitäisi niin kuin PR-brändätä itseään enemmän semmoinen niin kuin kutsuvaksi ja moderniksi ja jotenkin itse vaikuttaa siihen, että useammat ihmiset eivät eroaisi tai liittyisivät takaisin, mutta uskotko sä, että tämmöinen mahdollinen kristinuskon nousu taas Suomessa johtuisi jostain kirkon toiminnoista vai onko se vaan yhteiskunnan tilanteen vääjäämätön lopputulema? No mä en usko, että sitä millään niin kuin brändäämisellä tai kampanjalla niin kuin saadaan nousu, että tietysti on varmasti hyvä, että niin kuin sellaisiakin mietitään, mutta kyllä niin kuin oleellista on se, että siis usko syntyy vain ja ainoastaan Pyhän Hengen työnä Jumalan sanan kautta. Eli se on nimenomaan se Jeesuksen oma sana, joka synnyttää ihmisessä uskon. Ja jos kirkko jollain tavalla sitten vaikenee tai ei pidä sitä esillä, niin ei niin kuin todellista uskoa synny. Että voi olla niin kuin erilaista niin kuin kirkollista jäsenyyttä ilman uskoa, mutta sellainen ei ole kovin kestävällä pohjalla. Että kyllä mä niin kuin itse olen kyllä vähän aika huolestunut tästä kirkon tilanteesta ja kirkon tilasta tällä hetkellä ja tietynlaisista vähän epätoivoisistakin yrityksistä. Sitä niin kuin kohentaa, mutta mä ajattelen, että on mahdollista, että tulee herätystä ja kyllä se on silloin, jos se on vain ja ainoastaan Jumalan itsensä aikaansaamaa. Miksi olet sitten huolestunut, jos se ei ole sun käsissä? No, olen huolestunut tästä kirkon tilasta, että nimenomaan siitä, että meillä tavallaan se kirkon johdossa ei niinkään tukeuduta tähän Raamattuun ja Jumalan sanaan ja pidetä sitä esillä, vaan niin kuin yritetään ikään kuin jollain muulla tavalla. Siis mä en niin kuin usko, että sellaiselle ikään kuin Jumalasta riisutulle kirkolle on kysyntää edes suomalaisessa yhteiskunnassa. Enkä mä näe siinä, ei mulla itsellänikään semmoiselle olisi tarvetta, niin kuin semmoiselle niin kuin uskonnollisuudelle, mistä olisi niin kuin elävä usko otettu pois. Tuntuuko susta väite siitä, että suomalainen kirkko niin on vähän pelkää olla jotain mieltä, ottaa kantaa, näyttää itsensä? Kuulostaako toi väite susta todelta? No kyllä, mun mielestä se kuulostaa todelta, että tavallaan niin kuin ehkä yritetään olla ikään kuin mahdollisimman paljon samaa mieltä, mikä on gallup-enemmistö, että niin kuin haistellaan tuulia, että mikä on enemmistön mielipide tällä hetkellä ja sitten sopeutetaan se oma ajattelu siihen ja yritetään sitä sanomaa tuoda esiin. Nimenomaan miellyttää niin kuin että semmoinen niin kuin tavallaan
semmoinen kallupeissa roikkuva kirkko, niin en mä tiedä sitten, että miellyttääkö se kuitenkaan edes enemmistöä. Eihän se, koska siis tämähän on se, miksi niin kuin vaikka ihmisten miellyttäminen on todella vaikeaa siinä mielessä, että jos on sellainen niin kuin ihminen, jonka persoonallisuus johtaa siihen, että sä koitat aina miellyttää muita, niin se johtaa siihen, että se muuttuu aina hankalammaksi ja hankalammaksi. Mm-hmm. Että, koska jos toinen ihminen tietää, että sä koitat miellyttää heitä, niin se ei ole enää miellyttävää. Ja jos sä koitat muuttaa ihmisten mielipiteitä, niin sun pitää olla mahdollisimman johdonmukainen, selkeä ja kova siinä sun, että tämä on minun linjani tässä, tätä minä ajattelen, tämä on minun niin kuin totuuteni. Ja silloin on edes joku mahdollisuus, että ihmiset muuttaa niiden mielipidettä. Niin tuossa voisi olla vinkki. Joo, tuossa toi on hyvä vinkki piispoille, että kannattaa viedä. Aika hyvä olisi kans, ne vois ottaa Twitteriä tuollaisia haltuun sillä, että kommentoisi melkein suoraan jotain otteita raamatusta, jotka liittyy siihen ja sitten avaisi itse sitä, että tämän takia. Ehkä tekevätkin jo tolleen, mutta jos tota tekisi johdonmukaisesti ja hyvin, niin... No mullahan on kokemusta siitä, kun ottaa Twitteriin raamatusta vähän otteita, niin miten voi käydä. Pääsit ehkä vielä kokeilemaan, että miltä se tuntuu olla siellä kaltereiden toisella puolella. No niin, sekin vielä. Koko ympyrä sulkeutuu. Ympyrä voi vielä sulkeutua. Toivotaan, että ympyrä ei sulkeudu siihen. Jep. Joo. Niin, miten se sitten kristinusko, se on tosi niin helppo vastaus antaa, että ota raamattu käteen, mutta jos meillä on Suomessa aika paljon etenkin nuoria ihmisiä, joita tavallaan ne kristinuskon perusarvot kiehtoo, mutta sitten se uskonnollisuus on ehkä yhden askeleen kauempana ja vähän vaikeammin tavoiteltavissa. Ja kristinusko voi ymmärrettävästi semmoisista nuorista, jotka on tavallaan, joiden kosketus siihen on ollut se, että kaksi kertaa vuodessa pitää mennä koulun mukana kirkkoon ja sitten mennä rippileirillä ja sitten se on oikeastaan siinä. Niin miten sä suosittelisit, että joku ihminen, joka olisi kiinnostunut tietämään enemmän ja liittymään, tekemään semmoista taustatyötä ennen kuin päättää vaikka, että liittyy takaisin kirkkoon, niin lähtisi lähestymään tätä asiaa? No, mä ajattelen, että todellakin semmoinen, voi sanoa, ulkokohtainen uskonnollisuus usein varmaan on yksi niitä, jotka karkottaa ihmisiä. Ja jos se jää niin kuin joidenkin ulkonaisten sääntöjen noudattamiseksi tai kielloiksi ja käskyiksi, että miten tulee elää, niin se, mä niin kuin ymmärrän sen hyvin. Mutta mun mielestä ihan oleellinen kysymys on se, että niin kuin ottaa selvää, että voisiko tämä olla totta. Voisiko se olla totta, että Jeesus on ihan todellinen elävä persoona, joka voi tänä aikana vaikuttaa. Häntä voi lähestyä, häntä voi rukoilla. Voi kysyä, että jos Jeesus olet olemassa, niin ilmesty mulle. Vaikuta mun elämässä. Ja mä niin kuin ehkä antaisin semmoisen vinkin, että jos haluaa tutustua Jeesukseen, niin kannattaa vaikka Raamatussa lukea Johanneksen evankeliumi. Se on semmoinen niin kuin mun mielestä niin kuin tavallaan helposti lähestyttävä nimenomaan Jeesuksen elämä. Ja sitten ne apostolien teot, ne on todella mielenkiintoinen kirja. Että toinen, että nämä antaisin vinkiksi. Mä voisin vielä niin kuin omasta elämästä kertoa. Mä jo viittasin siihen, kun silloin 16-vuotiaana sen Pasolinin elokuvan katoin. Mä silloin siis aloin lukemaan Raamattua, mutta mä edelleenkin niin kuin kamppailin näiden kysymysten kanssa ja niin kuin, että mikä nyt on sitten se oikea maailmankatsomus. Ja niin kuin kerroin, niin mä olin tutustunut erilaisiin aatteisiin, jotta siihen aikaan oltiin aika aatteellisia muuten, että se oli niin kuin muotia, että jotain nappia aina rinnassa kannettiin, että ollaan joko kommunisteja tai jotakin hippejä tai uskovaisia, mutta Oliko se yksinkertaisempaa aikaa? Niin, en mä tiedä, mutta se oli semmoista
aatteellista, että niin kuin, niin. Joo. Sori, että mä käsin jatkamaan. No mutta sitten oli semmoinen tilanne, että mä menin sitten samana kesänä, menin kesälukioon. Ja tuonne Sastamalaan, se oli niin kuin ennen Vammala nimeltään, niin sinne. Ja sitten tulin sinne vähän niin kuin hyvissä ajoin silleen, että mulla oli monta tuntia aikaa ennen kuin alkoi se kesälukio. Mä menin sinne Kirkonkylän puistoon kävelemään ja silloin oli mulla niin kuin tosi paljon pyöri mielessä nämä ajatukset elämän tarkoituksesta, Jumalasta, Jeesuksesta ja ja mä siellä puistossa rukoilin sitten niin kuin oikein vakavasti, että jos Jeesus oot olemassa, niin näytä jollain tavalla itsesi. Tuu mun elämään, että lähetä vaikka joku ihminen mun luo. Ja no siellä puistossa tuli semmoinen tyttö juttelemaan mun kanssa ja oltiin sitten samalla puiston penkillä. Ja hän sitten pyysi mut kahville kotiinsa, siis ei puhuttu mitään uskon kysymyksistä, vaan ihan kaikkea muuta. Ja mä menin sinne, kun oli aikaa, ja mietin, että onkohan tämä nyt se rukousvastaus. Ja siellä kun menin sinne, niin hänen pöydällään oli Raamattu. Hän oli siis muutaman vuoden mua vanhempi ja asui vanhempiensa luona vielä. Ja hän sitten kertoi, että hän oli rukoillut, että hän voisi jollekin ihmiselle niin kuin kertoa uskostaan ja mä koin tämän jotenkin semmoisena vahvana merkkinä ja vahvana rukousvastauksena. Ja vähän tuollainen kirjaimellisempi merkki. No niin, joo. Ja sitten siinä samalla sitten hänen kanssaan myös rukoiltiin. Ja mä lähdin sitten ihan samana iltanakin yhteen semmoiseen hengelliseen tilaisuuteen. Hän pyysi mukaansa ennen kuin se kesälukio alkoi. Ja se oli mulle kyllä yksi semmoinen... En sano, että mä tällaisten varaan jollain tavalla uskoni rakenna, mutta niin kuin mä uskon siihen ja olen koko elämäni rakentanut nyt sen varaan, että Jeesus on todellinen persona, joka elää ja vaikuttaa, kuulee rukoukset ja hän on noussut ylös kuolleista ja sen takia mulla on myös sitten se niin kuin iankaikkisen elämän toivo, että kun joskus kuolen sitten, niin sitten saan nähdä hänet kasvoista kasvoihin. Ja sen takia mä olen halunnut olla avoin uskostani, koska haluan kertoa siitä muillekin. Ja kiitos, että saan tässäkin puhua teidän kanssa siitä, että toivon, että mahdollisimman moni ihminen löytäisi elämänsä armon ja anteeksi antamuksen, niin kuin semmoisen ihanan elämän, jota saa Jeesuksen seurassa elää. Ootko vakuuttunut siitä, että jokainen ihminen, jos pyytäisi rukouksessaan jotain merkkiä Jeesuksen olemassaolosta, niin sellaisen löytäisi? No siis mä oon vakuuttunut siitä, että jokainen, niin kuin Jeesus lupasi, että jokainen anova saa, etsivä löytää, kolkuttavalle avataan. Näin hän lupasi. Kyllä mä uskon, että jollakin tavalla tai toisella, että Jumala vastaa omalla tavallaan ja jokainen meistä oma persoona. Hän lähestyy varmasti, kun meidät on luotu erilaisiksi, niin omalla tavallaan. Toiset tarvii älyllisempää vastausta, mutta sitten tämä Jumalan armo on sama ihan kaikille. Syvästi kehitysvammaisille ihmisille, pienille lapsille ja niin edespäin. Mua on liikuttanut se, kun mulla on näitä lapsenlapsia tänä kesänä, niin mun tyttäreni kertoi, että tämmöinen 2-vuotias Eden lapsenlapsi oli äidilleen sanonut, hän oli katsellut varpaita ja sanonut, että kuka mulle on antanut nämä varpaat? Ja sitten hänen äitinsä sanoi, että no kuule, Jumala on antanut sulle. Niin hän sanoi, että kiitos Jumala näistä varpaista. Ja kun mä kävin kylässä siellä tämän lapsenlapsen luona, niin hän näytti mulle näin hampaat ja sanoi, Jumala on antanut mulle nämä hampaat. Hänellä oli tällaisia oivalluksia tuolla. Et mä ajattelen, että pieni lapsikin voi niin kuin, mä niin kuin ajattelen, että pienen lapsen usko voi olla niin kuin aivan yhtä aitoa Jumala edessä kuin mikä on niin kuin älykkään ihmisen. Aivan varmasti. Ja se lapselle maailma on vielä
todella jännittävä. Ja sitten ajan kanssa helposti käy niin, että se muuttuu vähemmän ja vähemmän jännittäväksi. Ja siinä tapahtuu sitten samalla niin kuin paralleeli ilmiönä se, että on vaikeampaa olla kiitollinen niistä asioista, mitä siinä ympärillä on. Ja toi nyt on ainakin semmoinen, niin kuin oli uskovainen tai ei, niin, jota kannattaisi ihan jokaisen harjoitella, koska jopa se, että sinulla on varpaat, on semmoinen, että kannattaa olla kiitollinen, koska jos ei ole varpaita, niin se on aika vaikeaa elää. Joo, toi on kyllä tosi hyvä pointti, minkä sanot, koska toi on just se juttu, mitä me ollaan niin kuin mun miehen kanssa nyt, niin kuin monta kertaa, kun oltu saunassa, niin on kiitetty varpaista. Että jos ei ole mitään muuta, vaikka olisi miten kurjaa elämässä, mulla on aina ne 10 syytä kiittää. Kiittää Jumala, että ja se on ihan totta, että niin kuin semmoinen niin kuin kiitollinen mielenlaatu, niin se on niin kuin, ihminen voi olla köyhä, voi olla monenlaisissa puutteissa, mutta jos hän on kiitollinen, hän on todella rikas ja hänen elämänsä on hyvä, että joo. Sä vaikutat siltä, että sulle uskonnossa niin kuin täysin keskeisessä roolissa on se, että täytyy uskoa siihen, että nämä Raamatun tapahtumat Jeesuksen kanssa ovat tapahtuneet ja Jeesus on olemassa ja Jumala on olemassa. Mutta sitten meillä on Suomessa ainakin iso määrä tämmöisiä niin sanottuja tapakristittyjä, jotka arvostaa kristittyjä arvoja, arvostaa kirkkoa instituutiona, pitää vaikka kirkon maksaa mielellään kirkollisveroa kirkon tarjoamien palveluiden takia, ei välttämättä heille itselleen, mutta muille ihmisille tarjoamien palveluiden takia, mutta sitten pitää sitä hirveän vaikeana ikään kuin ajatella, että kuoleman jälkeen tulee joku tyyppi ja tapaa Jeesuksen ja nousee taivaaseen, niin mitä sanoisit heille? Joo, no siis arvostan kyllä sitä, että kristillisiä arvoja niin kuin pidetään kunniassa tai arvostetaan ja vaikkapa tiedän, että on ihmisiä, jotka sanoo, että he maksaa kirkollisveroa, jotta voitaisiin tätä kirkollista kulttuuriperintöä pitää yllä, näitä hienoja kirkkorakennuksia ja hautausmaan aitoja ja niin edespäin, että et mikä on sekin totta kai arvokasta kaikki kulttuuriperintö, mutta kyllähän mä ajattelen, että tässä niin kuin silloin jää se, niin kuin se varsinainen ydin ja se aarre niin kuin tavoittamatta, että jos tyytyy vaan sitten niihin joihinkin kuoriin, että se on vähän niin kuin saisi lahja, mutta arvostaisi pelkästään sitä lahjapaperia eikä sitä varsinaista lahjaa. Mä luulen, että tämmöiset kysymykset kuitenkin siinä vaiheessa, kun se ihmisen oman elämän rajallisuus tulee lähelle, niin niitä joutuu pohtimaan, että mihin mun elämä on lopulta kiinnittynyt onko mun kohtaloni täysin toivoton, jos mä sairastun vakavasti ja tiedän, että kohta kuolen. Että onko niin kuin mitään enää sen jälkeen, että mä oon itse aikanaan silloin lääkärinä työskentelin, olin myös sitten tällaisilla syöpätautiosastoilla lääkärinä, hoidin näitä saattohoitopotilaita myös ja tietenkään lääkärinä mun rooliin ei kuulunut se, että mä mitään niin kuin, mä toimin lääkärinä, en pappina. Mutta niin kuin sen vaan niin kuin huomasin, että ensinnäkin tietynlainen semmoinen elämänjano ihmisellä ei sammu, vaikka se elämän rajallisuus on lähenemässä. Että niin kuin tavallaan ei ole niin kuin ikään kuin luontaista, että ihminen jokainen hetki ja jokainen päivä tulee yhä merkityksellisemmäksi ja tärkeämmäksi ja ihminen niin kuin janoaa sitä elämää, vaikka se raja alkaa olla lähellä. Ja kyllä siinä semmoisessa hetkessä niin myös niin kuin se niin kuin iankaikkisuusasiat ja se, että mitä kuoleman jälkeen, niin ne tulee tosi konkreettiseksi.
että on paljon ihmisiä, jotka niissä hetkissä sitten Jeesuksen käteen tarttuu. Mm. Ja luterilaisuudessa on se kiva, että se, no sehän oli paluu siihen, että palataan Raamattuun, eli ihmiset eivät toimi Jumalan lähettiläinen niin, että voisivat kertoa, mikä on Jumalan sana, vaan se on, löytyy sieltä Raamatusta, koska se on ainoa semmoinen auktoriteetti, johon sä voit oikeastaan pitkällä aikavälillä luottaa. Mm. Niin se on aika, ja se siihenkin tuo perustuu, että sä voit viimeiseen hetkeen asti, niin jos sä siinä hetkessä uskot, niin sekin riittää. Mm. Ja se on aika lohdullista. No se on lohdullista, mutta sitten toisaalta sen varaan ei kannata elämänsä rakentaa, koska siinä menettää paljon. Et mä olen tosi kiitollinen siitä, että Jumala on tarttunut mun elämään niin kuin aika varhaisessa vaiheessa, että koska koen, että se on niin kuin tosi rikasta elää niin kuin Jeesuksen yhteydessä, ja sitten se elämä voi päättyä yhtäkkiäkin, ettei niin kuin jää tavallaan sitä aikaa. Mä niin kuin ajattelen myös näin, että ihminen ei kuitenkaan niin kuin itse voi itselleen sitä uskoa luoda. Että meille annetaan niin kuin semmosia, mä ajattelin, että Raamatussakin puhutaan etsikkoajoista, että on aikoja, jolloin Jumala kutsuu ja puhuttelee ja vetää puoleensa. Ja jos on Jumala, niin hän on se, joka voi vaikuttaa sen uskon. Että ei niin kuin ihminen itse sitä. Mä oon ihan vakuuttunut siitä, että ei mun usko olisi kestänyt, jos se olisi niin kuin mun oma tekemää uskoa. Että mä uskon niin, että Pyhä Henki sen uskon mun sydämessä vaikuttaa. Uskotko sä, että meillä on ikään kuin yleinen väärinymmärrys siitä, että vaikka esimerkiksi kristinusko on semmoinen asia, joka, tai uskossa oleminen on asia, joka vaatii sulta asioita ja sun pitää antaa sille koko ajan asioita, vaikka oikeastaan se pikemminkin tarjoutuu sulle asiana ja työkaluna, jota on esimerkiksi toi niin kuin työkaluna, joka vaikka toi kutsumus nyt on aika tehokas työkalu, joka viedä sua eteenpäin elämässä. Siis mun mielestä sanoit tosi hyvin. Mä niin kuin koen, että se on juuri näin. Että on vähän niin kuin niitä paradokseja, että josta niin kuin Jeesus puhuu, että niin kuin tavallaan antaessaan saa tai niin kuin elämänsä menettäessään sen tosiasiallisesti saa. Mm. Että niin kuin, niin kuin ajattelen, että Jumala, joka on luonut meidät, hän haluaa pelkästään hyvää. Et ei se, että jos mä elän Jumalan yhteydessä Jeesukseen, Jeesusta seuraten, niin ei hän halua niin kuin viedä johonkin kurjuuteen, vaan eikä ole niin. Siis kristinuskon idea ei ole se, että tämä maallinen elämä olisi jotenkin arvotonta tai vähämerkityksellistä tai että mä en saisi nauttia elämästä, vaan niin kuin Jumala on antanut kaiken tämän meille niin kuin nautittavaksi. Ja tämä tietysti koskee kaikkia ihmisiä. Et, niin kuin Jeesus sanoi, että Jumala antaa auringon paistaa niin hyville kuin pahoilla, tai ihmisille, jotka ei usko häneen, ja niille, jotka uskoo häneen, että kaikki saa nauttia näistä tästä niin kuin Jumalan luomakunnasta. Mutta sitten sen lisäksi niin kuin se, että saa elää niin kuin luottaen toisaalta niihin Jumalan elämän ohjeisiin, voi sanoa niin kuin siihen elämän omaan lakiin, mikä näkyy tässä rakkauden kaksoiskäskyssä, käskyssä rakastaa lähimmäistä, 10 käskyn laissa. Mutta samanaikaisesti niin kun turvallisesti niin kun luottaen siihen, että ihan tämmöisenä niin saan olla Jumalan hyväksymä, hänen rakastama, koska Jeesus on syntini sovittanut ja saan elää armosta, saan elää anteeksi antamuksesta jatkuvasti. Että tämä on mun mielestä niin kuin ihan huikean hyvää tällainen elämä. Mä oon niin kuin ihan valtavan kiitollinen siitä, että saan niin kuin Jeesuksen yhteydessä elää. Ja uskon, että
paras on odottamassa. Mm. Että täällä on ollut jo todella paljon kaikkea hienoa. Totta kai elämässä on mullakin niin kuin, ja kaikilla ihmisillä niin kuin on sairauksia, on vastoinkäymisiä, on kaikenlaista kurjaa tapahtuu. Että tämä elämä on niin kuin toisaalta myös raadollista, että mä en sitä niin kuin halua sanoa, että tämä olisi niin kuin pelkkää nauttimista tämä niin kuin elämä, mutta niin kuin, ehkä se, että saan niin kuin kokea semmoista syvää mielekkyyttä elämässä ja tarkoitusta, niin se on hienoa. Kun puhuit, olet mainitun nautinnon muutaman kerran, niin me ollaan muutama vuosikymmen tässä edetty sellaista aikaa, jossa sitä voi kuvailla seksuaaliseksi vapautumiseksi, mutta ehkä vähintäänkin se, että antautuu seksuaalisille haluille, niin siitä on tullut tosi paljon hyväksytympää. Mm-hmm. Niin mitä mieltä sä olet tästä muutoksesta meidän lähestymistavassa seksuaalisuuteen ja siitä, mitä se näkyy tässä niin kuin kulttuurissa nykyajassa? Joo, no mä ajattelen, että niin kuin seksuaalisuuskin, sehän on siis Jumalan luomaa. Mm-hmm. Se on tarkoitettu meille ihmisille nautittavaksi. Mutta samalla ajattelen, että Jumala on tähänkin laittanut nämä oman, voi sanoa, elämän oman lain niin kuin ohjeet. Esimerkiksi 10. käskyssä tämä, että älä tee aviorikosta tai älä tee huorin. Minkä pointti on se, että seksuaalisuus on tarkoitettu niin kuin tämmöiseen elämänikäiseen avioliittoon, jossa ollaan uskollisia, jossa niin kuin, jos mä nyt ajattelen niin kuin oman puolisoni vaimona, niin, niin kuin mä saan luottaa siihen. Mä koen, että se käsky on esimerkiksi niin kuin mulle niin kuin semmoinen elämän suoja, että mä voin luottaa siihen, että mulla on puoliso, joka on minulle uskollinen ja sitten tietysti taas minä päinvastoin hänelle. Mutta niin kuin, kyllä mä niin kuin uskon siihen, että Jumala on antanut myös ne rajat ja silloin, jos ihminen rikkoo niitä rajoja vastaan, niin hän sitten lopulta tekee itselleen vahinkoa. Ja kyllähän niin kuin seksuaalisuuden alueella myös niin kuin todella paljon tulee sitä sellaista niin kuin vahinkoa ja rikkomista. Ja sitten ehkä sellainen myös tavallaan, samalla kun mä ajattelen, että niin kuin meille me saadaan nauttia ja on niin kuin tarkoitettu asiat meille nautittavaksi, mitä Jumala on luonut, niin se, että jos niin kuin sitä nautinnon etsimisestä tulee itse tarkoitus, niin mä luulen, että siitä ei lopulta enää sitten edes nauti, että seksuaalisuuden alueella voidaan tosi paljon rikkoa sitten toisia ihmisiä ja itseä. Jos me otetaan tästä yksi askel, mutta ei hirveän iso askel politiikan suuntaan. Voitaisiin puhua KD:stä myös. Niin tosi tavallaan politiikkaa hieman seuraavana tulee helposti semmoinen olo, että KD on nyt se kristittyjen puolue ja se uskovaisten puolue. Niin jos mä antaisin tehtäväksi kuvailla kristillisdemokraattisen puolueen tavallaan roolia Suomen politiikan kentällä ja minkä ikään kuin tyhjään tämä puolue täyttää. Joo. No tuokaan mielikuva ei ole ihan väärä sen takia, että jos ajatellaan niin kuin tämän puolueen syntyä, en itse ollut silloin vielä vaikuttamassa, mutta sen verran on historiaa lukenut, että tiedän miten se on syntynyt. Niin sehän on syntynyt aikanaan niin, että nimenomaan niin kuin kristityt eri puolueista kokivat, että
kristillisiä arvoja ei riittävän paljon huomioitu näissä puolueissa. Ja sitten he niin kuin muodostivat tällaisen puolueen, että sieltä niin kuin lähti vähän niin kuin vasemmalta ja oikealta ja keskeltä ja niin edespäin. Että se on ollut se syntyhistoria. Mutta sitten toisaalta kyllähän kristillisdemokraattinen puolue, varsinkin silloin kun tämä nimikin muutettiin, se oli aiemmin Kristillinen liitto. Se Kristillinen liittokin kuvasi semmoinen, niin kuin, että on nyt liitytty yhteen vähän eri puolilta. Mutta sitten niin kuin haluttiin enemmän tämmöiseen, voi sanoa pohjoismaiseen ja eurooppalaiseen kristillisdemokraattiseen aatteeseen nivoutua. Niin on niin kuin yhä enemmän korostettu sitä, että tässä on takana tämmöinen siis pohja, takana tällainen niin kuin kristillisdemokraattinen ideologia, että ei niinkään joku uskon tunnustus, eikä niin kuin puolueeseen liittyminen tai puolueen kannattaminen vaadi uskovaisuutta tai minkään uskontokunnan tunnustusta. Sitä ei kysellä, että mihin kirkkoon kuulut, jos tulee puolueen jäseneksi. Et tavoitteena on se, että tällainen voi sanoa pohjoismainen kristillisdemokraattinen ideologia, jossa kylläkin kristilliset arvot on vahvana, mutta eurooppalainen kristillisdemokratia, johon kuuluu niin kuin tietynlainen sosiaalisen markkinatalouden perusta, ihmisarvokysymykset, perhepolitiikka, tämän tyyppiset asiat on vahvana. Et siihen suuntaan sitä on yritetty viedä. Näkisitkö, että kristillisdemokraattinen puolue voisi olla myöskin se kaikista houkuttelevin puolue ihmisille, jotka on uskovaisia, mutta jossain eri uskonnossa kuin kristinuskossa? No siis ihan mahdollista ja ei tarvitse olla mikään uskovainenkaan, että voi olla ihan puolueen kannattaja tai tulla mukaan, että todellakaan niin kuin, siinä mielessä niin mä ajattelen myös ihan, täytyy sanoa niin kuin ihan vakaumuksellisesti itse ajattelen niin, että toisin kuin vaikka jossain islamin uskossa, jossa yritetään ikään kuin maallisen lainsäädännön tai jonkinlaisen sarjalain avulla rakentaa tämmöistä uskonnollista yhteiskuntaa, niin mä ajattelen, että se ei ole se kristinuskon juttu, että kristinuskon idea on se, että Jumala todellakin synnyttää sen uskon ihmisten sydämiin Jumalan sanan kautta, eikä niin, että me jonkun kristillisdemokraatit jonkun lakien avulla tai eduskunnan kautta voitais niin kuin synnyttää todellista uskoa. Että tässä suhteessa niin kuin mä ajattelen, että se ei ole edes niin kuin kristillistä tai kristinuskon mukaista, että me jonkun poliittisen puolueen kautta rakennettaisiin uskon yhteisöjä, että se ei, tai luotaisi niin kuin uskoa. Että siinä mielessä mä ajattelen, että on tärkeä myös tähän luterilaisuuteen kuuluva idea siitä, että on maallinen ja hengellinen elämänpiiri erotetaan toisistaan. Että niin kuin puolueen tehtävä ei ole tähdätä siihen, että ihmiset pelastuisi uskovaisiksi tai ihan kaikki se elämä. Se on seurakuntien tehtävä ja yksittäisten kristittyjen, vaan puolueen tehtävä on ihan maallinen, ajallinen. Tehdä tästä yhteiskunnasta mahdollisimman hyvä kaikille elää. Ja totta kai niin kuin sitä omasta maailmankatsomuksesta, omien arvojen pohjalta me ajatellaan, että niin kuin tämä kristillisdemokraattinen ideologia tarjoaa sen hyvän pohjan kaikille ihmisille, mutta siinä tehdään, nytkin ollaan hallituksessa, tehdään erilaisia kompromisseja ja niin edespäin, mutta niin kuin ihan luterilaisena kristittynä itselleni on tärkeä ajatus se, että nämä maallinen ja hengellinen elämänpiiri myös niin kuin erotetaan toisista. Et me ei olla semmoinen niin kuin islamilainen uskontopuolue. Emmekä halua olla uskontopuolue. Vaan ihan niin kuin maallinen puolue.
jos mä vähän koitan puolustaa tätä, voisit korjata kommentteja, jos tämä on väärä ymmärrys, mutta mä oon lukenut Korania kanssa. Ja ehkä sellainen suhteellisen selkeä ero Raamattuun on se, miten usein yksiselitteinen ja tavallaan tulee paljon selkeitä ohjeita. Ja Korani ei itsessään sisällä tätä niin sanottua sarjalakia, vaan sarjalaki on Koranin aika selkeiden ohjeiden pohjalta luotu. No niin, näitä on erilaisia, monta kertaa koettu luoda sellaista uskonnollista valtiota. Eli periaatteessa se ei ole ainakaan nyt islamin uskoon tavallaan sisään rakennettu ajatus. Näin mä olen tämän ymmärtänyt, mutta voin myös olla väärässä tästä. No en minäkään väitä islamin tuntija olevan, että ei ehkä kannattaisi jotain sellaista haastatella, mutta niin kuin kyllä mulla on se käsitys, että siellä niin kuin islamin uskossa on kuitenkin aika vahvana se sellainen niin kuin teokratia-ajattelu, että, ja se, että niin kuin esimerkiksi Muhammedhan teki sitä käännytystyötä tai lähetystyötä valtaamalla alueita. Että se on niin kuin islamissa tärkeää, että saadaan vallattua alue ja tuoda se niin kuin islamilainen laki sinne alueelle. Et tämmöinen niin kuin teokratian, tietynlaisen niin kuin Jumalan hallitseman maallisen vallan ajatus on kuitenkin vahvana siinä, mikä taas sitten Jeesushan kieltäytyi tällaisesta roolista. Hänellekin yritettiin tarjota sitä monta kertaa, että jos luette evankeliumitekstejä, siellä näkyy, että hänestähän toivotti, opetuslapsetkin vielä aika pitkään odotti, että Jeesuksesta olisi tullut semmoinen maallinen johtaja, joka olisi vapauttanut Israelin sen Rooman vala-alaisuudesta. Mutta Jeesushan niin kuin systemaattisesti kieltäytyi ja niin kuin puhui siitä, että Jumalan valtakunta tulee sisäisesti teihin. Että hän ei tullut tuomaan niin kuin maan päälle sitä Jumalan valtakuntaa, vaan ihmisten sydämiin. Että niin kuin vallottamaan ihmisten sydämiä. Ja tämä on mun mielestä, mä olen ymmärtänyt näin, että tämä on se ero. Joo, hyvin kuvattu. Kyllä mä tuohon yhden. Ei, kyllä. Muhammed valtasi alueita, mutta Jeesus valtasi sydämiä. Sanotaanko näin? Puhuttiin sitä kirkon PR-osaston brändäämisestä, niin tuosta voi ottaa kopin. No niin. Mä keksin tämän just nyt, mutta en tiedä miten hyvä toi on. Se oli ainakin täytyy hyvä klangi. Miettiä. Se oli klangi ainakin. Joo. Mitkä sanoisit, että on tämän hetken Suomessa keskeisimpiä ongelmia? No tietysti nyt ihan päällimmäisenä tulee mieleen tämä meidän velkaantumiskierre ja sehän on niin kuin hallituksen agendalla, missä KD:kin on mukana, niin on niin kuin pyrkiä jollain tavalla, jollain aikavälillä taittamaan tätä velkaantumiskierrettä. Eli saamaan pitkällä aikavälillä tätä kestävyysvajetta, talouden kestävyysvajetta kurottua umpeen niin, että meillä olisi myös tulevaisuudessa mahdollisuus pitää yllä hyvinvointia ja näitä hyvinvointipalveluja ja turvaverkostoa yhteiskunnassa. Ja no tähän oikeastaan se, mikä on pohjalla ongelma. No pohjalla on meidän alhainen syntyvyys, se, että meillä väestömäärä vähenee. Lapsia syntyy valitettavasti yhä vähemmän ja niin kuin meillä ei ole tekijöitä ja jatkossa niin kuin veronmaksajia riittävästi. Ja siitähän, sehän on niin kuin merkittävin syy tähän koko meidän talouden ongelmaan, tähän kestävyysvajeeseen. Ja siitäkin tietysti vois paljon puhua, että niin kuin mitä virheitä on tehty perhepolitiikassa aikanaan ja siitä lähtien, kun aborttilaki on säädetty, niin on yli 600 000 lasta abortoitu ja heistä osa olisi jo saanut lisääkin lapsia. Että niin kuin mä ajattelin, että tämä on yksi semmoinen tämän yhteiskunnan synti, että meillä on tämmöinen määrä ihmisiä tuhottu, mutta sitten tällä hetkellä niin näen, että
ongelmana on kyllä myös sitten, vaikka meillä suuri osa ihmisistä tietysti voi hyvin, suuri osa lapsista ja nuorista kasvaa ja voi hyvin, mutta on sitten sitä niin kuin kasvavaa pahoinvointia, mikä näkyy esimerkiksi tässä nuorten väkivaltakäyttäytymisessä, tietysti myös päihde- ja huumeongelmissa, mutta kyllä aika järkyttävä tilasto oli se, että meillä alle 15-vuotiaiden ryöstö- ja pahoinpitelyrikosten määrä on kasvanut 60% viime vuoden tasosta. Mm. Et se on niinku ihan hurjasti lisääntymässä. Katuväkivalta, kouluväkivalta ja siellä tietysti pohjalla on sitä perheiden pahoinvointia. Mm. On tietenkin myös tätä maahanmuuton ja kotouttamisen ongelmia. Mm. Mutta kyllä sitä on ihan niin kuin kantasuomalaisillakin näitä ongelmia, että me eletään sellaista aikaa, että vaikka meillä periaatteessa me ollaan niin kuin voi sanoa tietynlaisen ennätyksellisen hyvinvoinnin aikaa eletään, niin meillä on niin kuin ennennäkemätöntä pahoinvointia meidän keskuudessamme. Mm. Ja kyllä mä ajattelen, että tämä liittyy osaltaan myös siihen, niin kuin, että tällaiseen arvojen romahtamiseen. Mm. Että. Kun on tässä kuunnellut sua puhumassa ja myöskin pohtimassa ääneen, ollaan heitetty välillä aika korkealentoisia kysymyksiä, mutta paistaa läpi se, että sä oot valtavan maltillinen ja selkeästi yrität lähteä ymmärryksestä liikkeelle. Etkä ole ollenkaan mitenkään vinosti katsova, tuomitseva, jäykkä, vaan paljon enemmän juurikin lämmin, kohtuullinen, ymmärtäväinen. Niin miksi sä luulet, että on niin paljon ihmisiä, jotka pitävät sua niin kuin pahana ihmisenä tai jotenkin hirveästi ärsyttää? Ja ehkä myöskin ovat johtaneet näihin oikeusjuttuihin, joista voidaan vielä puhua. Mutta miksi sä luulet, että sun niin kun PR on osittain aika niin kun huono? Miksi? Nyt tuli kova kysymys ja kiitos noista johdantosanoista. Ne niin kuin lämmitti mieltä, mutta sitten toisaalta joutuu pohtimaan tuota, että mistä toi johtuu. Mm. Mä oon halunnut olla aina ja se on ollut niin kuin mun semmoinen kestävä tai johdonmukainen periaate, että mä haluan olla avoin ja haluan olla rehellinen ja johdonmukainen. Että en ole kansanedustajana niin kuin peitellyt esimerkiksi sitä, että mistä arvoista mun näkemykseni nousee. Ja mä ajattelin, että se on myös sitä äänestäjän kuluttajasuojaa, että tietää mitä saa, jos tilaa ja minua äänestää. Mutta siis kyllä mä niin kuin suren sitä, että jos mun puheeni ja mun kannanottoni koetaan loukkaavana, puhumattakaan, että ne koettaisiin jonkinlaisena vihapuheena, koska itse en ajattele, että nämä mun ajatukset nousis mistään vihasta. Et päinvastoin mä itse tulkitsen ne niin kuin rakkaudeksi. Et mä ajattelin, että se on rakkauden sanoma, mistä mä itse ammennan ja mistä peilaan niin kuin omaa elämääni ja sitä haluan muillekin jakaa. Mutta sitten mä ajattelin, että me eletään semmoisen maailman katsomuksellisen murroksen aikaa, jossa niin kuin käydään aikamoista arvotaistelua. Et kyllä mä väitän, että semmoinen tietynlainen kulttuurisota on Suomessakin meneillään ja niin kuin arvojen törmäys. Ja kyllä mä ymmärrän sen, että sellaiset kysymykset, jotka koskettaa esimerkiksi ihmisten seksuaalisuutta tai koskettaa vaikkapa niin kipeä asia kuin kysymystä abortista, jotka nostaa paljon sitten semmoisia myös syyllisyyden tunteita,
niin niissä myös sit halutaan torjua aika voimakkaasti. Mm-hmm. Ja ne herättää sitten ärtymystä ja niin kuin aggressiota. Että näin mä itse sitä selitän. En tiedä. Tietysti täytyy peiliin katsoa myös, että en ole onnistunut niin kuin ehkä tässä juuri tässä PR-puolessa, mutta mä olen halunnut puhua sen, minkä itse ajattelen totuudeksi. Mm. Että mun ensisijainen kutsumus tai tehtävä ei ole olla niin kuin se kalluppien selässä ratsastaja niin kuin se, että puhuisin sitä, mitä ihmiset haluavat kuulla, vaan niin kuin, mä haluan kertoa sen, mikä mun mielestä on totta ja totuus. Että ehkä se on sit siihen reaktio. Toisaalta kyllä mä saan tosi paljon myös ihmisiltä tukiviestejä, että kyllä. Varmaan ne jakaa myös ajatuksia. Että. Ja se on varmastikin se paras tapa toimia, on toimia sen perusteella, mikä itse kokee oikeaksi ja totuuden ja johdon mukaiseksi. Mm-hmm. Että, ja sitten se loka, mitä siitä saa, niin sitten tulee. Mm. Et mun mieltä on lämmittänyt ajatus niin kuin historiallisesta moraalisuudesta. Vitsi, mä muistasin, kenen tää on. Mutta mä nyt käännän mun mielessä erään tällaisen lausahduksen, joka menisi ehkä näin. Historian moraalinen kaari on pitkä, mutta se tends, miten sä kääntäisit? Tends towards good. Eli se niin kuin, historian moraalinen kaari on pitkä, mutta se johtaa tai on menossa hyvää päin. Mikä on niin kuin taipuu hyvään päin. Niin, esimerkiksi. Taipuu hyvään päin. Eli vaikka sä toimisit oikein jossain hetkessä, niin se moraalinen kaari on pitkä, niin se ei välttämättä tuo mitään hyvää nyt. Mutta jos sä toimit väärin, niin siitäkin saattaa tulla hyvää nyt, mutta sä voit luottaa siihen, että se ikävä on siellä edessä. Niin. Ja vaikka se ikävä ei olisi edessä ehkä jopa edes sulle, niin se saattaa olla sitten sun lapsille. Tai sun ystävien lapsille, jos sä et itse saa lapsia. Mutta toi on sellainen, mitä mä oon pohtinut paljon ja joka ehkä johtaa tekemään moraalisempia päätöksiä, jos sitä ajattelee noin. Koska tosi paljon elämässä tulee eteen semmoisia tilanteita, joissa voi saada nopeata hyötyä, mutta niin, että sä uhraat siinä jotain sun omasta arvomaailmasta tai itsestä tiedät toimivas väärin. Mm. Niin tohon kannattaa uskoa. Tosi hyvä pointti, todella. Mulla tuli vaan mieleen tuosta, kun puhuit siitä, miten sä oot itse sun poliittisella uralla toiminut. Ja sitähän ei voi myöskään kiistää, että on paljon semmoisia, jotka vahvasti sua kannattaa. Ja sellaisia vahvoja kannattajia on tosi vaikea, oot tehnyt niin pitkän uran, niin pitää, ellei ole johdonmukainen. Niin. Ja. Me puhuttiin hiljattain Annika Saarikon kanssa. Ja hän sanoi, että yksi juttu, mitä on tapahtunut nytten, oliko nytten, hänellä alkaa joko 3. tai 4. kausi, varmaankin 4. kausi kansanedustajana, niin hän sanoi, että yksi juttu, mikä on muuttunut, on se, että on ikään kuin kyllästynyt semmoiseen poliittiseen teatteriin. Niin koetko sä, että joko samalla tavalla tai jollain muulla tavalla sun tavallaan suhtautumisesi politiikkaan ja politiikan tekemiseen on muuttunut nyt näiden useiden kausien aikana? Joo, toi poliittinen teatteri, niin mulla vaan tulee mieleen se, että muistan, kun tuli ensimmäisen kerran eduskuntasaliin silloin uutena kansanedustajana 95, aika kauan sitten, ja silloin oli joku keskustelu jostain kalastuslaista, ja siinä oli niin kuin kauhea vääntö ja semmoinen, niin kuin, missä niin kuin syytettiin, mentiin jonnekin aikaisempiin vaalikausiin ja tuotiin siihen sit kaikenlaiset niin kuin arvonlataukset siihen kalastuslain muutokseen.
Se kuulosti siltä, niin kuin olisi ollut joku näytelmä, jossa on valmiit vuorosanat. Siis jotenkin se toi mieleen sellaisen, että nämä ihmiset ei ole aitoja, että niillä on jotkut vuorosanat, jotka on. Mutta kyllähän niin kuin, en tiedä, niin kuin olen miettinyt sitä, että onko minuun miten paljon tarttunut. Että tavallaan kun tulee ensimmäisen kerran siihen ja alkaa kuunnella, silloin ehkä niin kuin parhaiten sen kyllä, huomaa. Kyllä, ei vielä omaksunut sitä kulttuuria. Niin, mutta sitten alkaa omaksua niitä kulttuureita ja niitä sanontatapoja. Sen takia kyllä niin kuin aina niin kuin semmoista tietynlaista ravistelua kyllä tarvittaisiin, että ei mene siihen. Että toi on ihan totta kyllä, ja toi on hyvä toi Annikan niin kuin huomio, ja mä luulen, että ehkä tässä on semmoinen hyvä puoli, että tuota nykyisin, musta tuntuu, että jonkin verran siihen enemmän tartutaan, jos sitä semmoista poliittista teatteria aletaan pyörittämään tuolla. Et joku käyttää ainakin puheenvuoron siitä. Ja. Sitten kysymys on, että onko se osa sitä teatteria se puheenvuoro? No niin, sekin on hyvä pointti. Sekin on hyvä pointti, että niin kuin jos sitä pohtii semmoisena kilpailuna saada olla aina siinä semmoisen, no, moraalisen hyvä vaikuttaa hyvältä, niin sittenhän toi istuu siihen myös, että voidaanko me lopettaa nyt tämä riittäminen, koska mä olen sen yläpuolella. Niin. Niin, että voiko tuosta päästä pois, niin ehkä sillä tavalla, että on vähän enemmän yhteisymmärrystä. Niin. Ajatus siitä, että se ei ole aina muilta pois, jos joku saa jotain hyvää. Mutta sitten noi eduskuntakeskustelussa on huomattava se, mikä on niin kuin vaan realiteetti, että riippuu ihan siitä foorumista, että millä keskustellaan. Et niin kuin, jos keskustellaan valiokunnassa, jossa ei ole yleisöä, niin silloin ei esiinnytä yleisölle. Silloin käydään niin kuin semmoista keskustelua, jossa niin kuin oikeasti yritetään vaikuttaa siihen vastakkaiseen osapuoleen, siihen toiseen puolueeseen. Yritetään nostaa esiin sellaisia pointteja, joilla voitaisiin niin kuin ehkä muuttaa sitten sen toisen mieltä. Ja silloin ollaan yleensä niin kuin mun mielestä rehellisempiä ja kohteliaampia. Mutta sitten toi salikeskustelu eduskunnassa, niin sehän on aika paljon esiintymistä yleisölle. Et se on esiintymistä niin kuin sille medialle, jotka seuraa, ja mahdollisille television katsojille vaikkapa eduskunnan kyselytunnilta, että sillä argumentaatiolla – jossa niin kuin heitetään syytöksiä toista vastaan, niin eihän sillä niin kuin, ei semmoisella argumentaatiolla pystytä sitä toisen osapuolen mielipiteitä muuttamaan. Että se on ehkä se, ja sitten vielä kaikkein pahimpia on nämä puolueiden puheenjohtajien vaalitentit, jossa niin kuin on, todellakin kilpaillaan sitten siitä yleisön näkemyksistä. Että se ei ole semmoisena keskustelutilanteena ihan aito. Että jos ajatellaan, että mikä on semmoista keskustelua, vuorovaikutusta toisen ihmisen kanssa, niin että se on enemmänkin sellaista niin kuin esiintymistä sinne. Kyllä. Sanoisin, uskot sä, että tuohon on mahdollista vaikuttaa? No, mä ajattelen, että ainakin tuota, se, mitä mä oon itse yrittänyt niin kuin vaikuttaa niin kuin omalla kohdallani, että varoisin semmoista niin kuin henkilöön meneviä, niin kuin etten loukkaisi ihmisiä, enkä, koska sitäkin on ollut aina välillä, jossa tulee ihan semmoista niin kuin henkilöön menevää solvaamista. Ja sitten, että niin kuin yrittäisi olla rehellinen, koska on niitä niin kuin, se, että aina laitetaan niin kuin vastapuolen edellisessä hallituksessa olleiden syyksi kaikki, niin, niin tuota, sehän ei ole totta. Että tietyllä lailla semmoinen, mä uskoisin, että se tekisi kyllä hyvää tälle eduskunnan keskustelukulttuurille. Että tulisi semmoista niin kuin, myös semmoista rehellistä itsearviointia näihin puheenvuoroihin, että otettaisiin vastuuta myös sitten omista teoista. Sitten täytyy kyllä sanoa, että Annika Saarikolla mun mielestä on sen tyyppistä keskustelua. Että mä kyllä arvostan itse asiassa hänen mielipiteitä, että toi oli ihan hauska kuulla, ja tuota, mun mielestä hän on
poliitikkohan hänkin on ja varmasti sitä teatteria on hänelläkin ollut, mutta mun mielestä hänellä on ollut myös hyvin rehellisiä mielipiteitä ja sellaista niin kuin hyvällä tavalla rakentavia. Siirrät saarnanta mikkiä ihan vähän. Joo. Meillä on vielä loppusuora, mutta näin se on. Noin, nyt olin, se on sun edessä. Näin. Mä olin vielä kysymys siitä, että aika paljon kuulee kritiikkiä tämmöisistä niin kuin urapoliitikoista ja siitä, että kun on ollut vaikka 20 vuotta tai pidempään eduskunnassa, jos on ollut, vaikka olisi ollut lähes koko oman työelämänsä eduskunnassa, niin menettää kosketuksen siihen kansalaisen niin kuin peruselämään ja perustyössä käyvän kansalaisen elämään. Me ollaan te kysytty musta Pekka Haavistolta ja varmaan joltain muultakin, mutta miten sä vastaisit tuollaiseen väitteeseen? No se on ihan varmasti niin kuin vaarana olemassa, että aika usein heitetään se maitolitran hinta tai joku tällainen kysymys, mutta siis esimerkiksi mä itse käyn kaupassa ja itse kyllä siivoan omaa huusolliin, niin meillä ei ole edes palkattua siivoojaa ollut ja niin edespäin, ja niin kuin koen kyllä, että kun on esimerkiksi omia lapsia ja lastenlapsia ja semmoista niin kuin perheyhteisöä ja sukua, jossa on niin kuin niin sanotusti ihan tavallisia ihmisiä niin kuin erilaisten tulotasojen. Mä en itse tule mistään semmoisesta niin kuin varakkaasta taustasta, että mulla on esimerkiksi niin omat vanhemmat ei ollut niin kuin akateemisesti koulutettuja, että semmoisen kohtuullisen niukasti elettiin, niin koen, että on sillä lailla pysynyt omalla kohdalla jalat maassa, mutta et kyllä sitten se täytyy sanoa, että on sellaisia asioita, että esimerkiksi vaikkapa kansanedustajilla on työterveyshuolto, että ei ole siellä terveyskeskuspotilaana. Tosin hammaslääkärissä mä käyn aina terveyskeskuksessa, mutta että ei välttämättä niin kuin sitä omakohtaista kosketusta ole aina niihin ongelmiin, joiden kanssa kansalaiset painii. Paitsi sitten niiden omien perheenjäsenten ja sukulaisten kautta tulee. Ja sitten toisaalta se, että on niin kuin ihmisten kanssa tekemisissä. Että kyllä mä koen, että ne on tosi tärkeitä niin kuin ne kohtaamiset, että on tavoitettavissa, että on niitä tilanteita, yleisötilaisuuksia ja on erilaisia toritilaisuuksia ja muuta, missä niin kuin ihmiset voi tulla kertomaan niistä. Ja nykyisinhän on hyvin matala kynnys, kun on sosiaalinen media, niin kansalaisten ottaa yhteyttä, että se on ihan eri tilanne kuin silloin itse aloitin aikanaan, niin se oli kirjeposti ja puhelinsoitot, millä ihmiset otti yhteyttä, että nyt tulee tosi paljon sähköpostia ja on sitten näitä somekanavia. Vastaatko sä niihin, jos sulla tulee sähköposteja? Mä kyllä vastaan tosi paljon. Siis välillä on vähän tiukkaa, koska sähköpostia saattaa tulla tosi tosi paljon. Että varsinkin silloin, jos on jostain syystä julkisuudessa, niin voi olla, että niinku tulee samana päivänä 1000 sähköpostia. Sitten on kyllä vaikeuksia, mutta mun pääsääntö on se, että mä vastaan itse. Paitsi sitten sellaisiin joukkopostituksiin, jossa mä näen, että se on niin kuin lähetetty 200 ihmiselle. Mutta sitten kun ne tulee henkilökohtaisesti mulle, niin mä pyrin niihin vastaamaan. Millaisia ne henkilökohtaiset viestit yleensä on? Siis todella monenlaisia. Että ihmiset kertoo omista elämäntilanteistaan, on erilaisia aika paljon on niitä, että on erilaisia taloudellisia vaikeuksia. Sitten kun mä oon lääkäri, minun otetaan aika paljon yhteyttä siihen, että ei ole saanut jotain palvelua ja on tai vaikkapa omaishoitajana on tiettyjä rasitteita, saatetaan kertoa niin kuin taksipalveluiden ongelmista ja ihan kaikenlaisia asioita, että missä halutaan
ja toivotaan, että kansanedustaja voisi yrittää vaikuttaa. Ja ne on tärkeitä. Mulla on aika monesta tällaisesta viestistä on lähtenyt sit joku toimi eteenpäin, että on saattanut tehdä kirjallisen kysymyksen tai viedä eteenpäin. Tietysti silloin, kun olin ministeri, silloin oli niinku ihan suorat vaikutusmahdollisuudet, kun oli se oma että pysty ministerinä niinku tekemään ihan suoraankin erilaisia päätöksiä. Ei tietenkään nyt ihan yksittäisen sähköpostin vaikutuksesta, vaan niin kuin, että sitten ottaa asian pöydälle ja ruveta tutkimaan, mutta on semmoisia ihan pieniä yksityiskohtia. Nyt voin mainita esimerkiksi yhden sellaisen, niin minun otti yhteyttä sellainen henkilö, joka kertoi, että hän on äidinmaidon luovuttaja, mutta sitten hänellä oli se vaikeus, että kun hän oli niinku vähän tulonen, niin tässä toimeentulotuessa sen myöntämisessä ei otettu sillä tavalla huomioon, että hän, niinku, kun hän sai siitä äidinmaidon luovutuksesta, hän sai korvauksen, niin se vähensi hänen toimeentulotukeaan. Ja hän koki, että tässä, niin kuin hän ei hyödy mitään siitä isosta vaivasta, minkä hän tekee, mikä on kuitenkin tosi arvokasta ajatellen niitä pieniä keskosvauvoja, jotka tarvitsee äidinmaitoa. Ja mä tein tästä sitten semmoisen toimenpidealoitteen ja kirjallisen kysymyksen, ja se muuttui. Eli sitten se huomioitiin siinä toimeentulotuessa niin, että niin kuin jatkossa niin sitä ei vähennetty sieltä. Että niin kuin ihan tämmöiset yksittäiset yhteydenotot kansanedustaja saattaa tuoda sitten muutoksen jossain tällaisessa yksittäisessä asiassa, kun huomataan, että no tämähän on niin kuin epäkohta, ei näin saisi olla, että tässä ei ole mitään järkeä. Että kun me tarvitaan äidinmaitoa, niin ei ole mitään järkeä, että joku pienituloinen äiti sitten, niin kuin, että hän ei kannata sitä tehdä. Ja se on varmaan sama aika monella kansanedustajalla, eli kannattaa olla yhteydessä. Kyllä, joo. Siis sitä vartenhan me ollaan. Siis mä koen, että se on mun kutsumus, se on mun tehtävä yrittää tehdä tästä niin kuin yhteiskunnasta parempaa paikkaa elää niillä keinoilla, mitä mä nyt pystyn vaikuttamaan. Et tietenkään niin kuin yksittäinen kansanedustaja niin ei kaikkea pysty tekemään, mutta niin kuin yritän tehdä parhaani. Arni on vähän alustikin siitä, että sä oot semmoinen henkilö tai sun sanomista on semmoisia, jotka on monia ihmisiä jakanut tai ärsyttänyt tai joku voi sanoa, niin kuin, että ei yhtään pitäisi sinusta. Ja sitten on tämän lisäksi on oikeusjuttu ja tämmöistä, niin kuitenkin näillä tarinoilla on aina kaksi puolta. Niin näkisitkö, että sä oot tehnyt jotain, mitkä sä näkisit, että on ollut niitä merkityksellisimpiä virheitä, mitä sä oot tehnyt sun uran aikana, jotka on ehkä johtanut sitten tällaiseen? No niin, nyt tuli tämmöinen itsereflektion paikka, että mitkä on merkityksellisimpiä virheitä. Mun täytyy sanoa, että mä en niin kuin kadu niitä kannanottoja ja niitä niin kuin ulostuloja, jotka on johtanut esimerkiksi näihin oikeusjuttuihin. Että kyllä mä niin kuin edelleen seison niiden takana ja mä niin kuin päinvastoin mä koen, että paitsi että haluan olla uskollinen niille arvoilleni, eli en kadu sitä esimerkiksi, mitä apostoli Paavali on opettanut, enkä pyytele anteeksi hänen sanomisiaan ja sitä, että itsekin niin kuin uskon niin kuin hän on kirjoittanut, mutta eli niin kuin ajattelen, että mä oon valmis ja olen ollut valmis ottamaan näitä seuraamuksia vastaan. Mitä näistä lausunnoista on tullut. Totta kai mä olen pahoillani siitä ja niin kuin tietyllä lailla koen sen. No ehkä semmoinen, mikä mua on niin kuin eniten harmittanut, on tietynlaiset niin kuin väärät, niin kuin valheelliset lausumat mun omista niin kuin lausunnoistani, ja niitähän on ollut tämän oikeusjutun aikana,
aikana esillä, että syyttäjä väitti, että olisin sanonut, että tuota, jotkut ihmiset ovat olempiarvoisia kuin toiset tai jotkut ei ole edes Jumalan luomia. No, käräjäoikeus totesi, että en ole tällaista sanonut. Enkä, ja tuota, nämä on niitä asioita, joista edelleenkin nyt hovioikeudessa kiistellään ja sitä tulosta odotan, mutta että niin kuin mietin sitä, että olisinko voinut jollain tavalla selkeämmin puhua niin, ettei tule tällaisia niin kuin väärinkäsityksiä, mutta en mä tiedä, kuinka moni muu on saanut ne väärinkäsitykset kuin syyttäjä, että vaikea sanoa. Mutta sitten esimerkiksi, että Helsingin Sanomissa oli jopa sellainen juttu, jossa niin kuin näihin mun lausumiin oli yhdistetty sellainen ajatus, että apostoli Paavali olisi käskenyt tappamaan homoseksuaalit, mikä ei niin kuin pidä paikkaansa, sellaista hän ei ole sanonut, enkä niin kuin missään nimessä näin ajattele, että se on niin kuin mä ajattelen, että tämän tyyppiset lausumat, ne on niin kuin, ne on valtavan loukkaavia homoseksuaaleja ihmisiä kohtaan, niin kuin ajatellaan, että Suomessa olisi joku semmoinen kansanedustaja, joka edes ajattelisi näin, ja on se loukkaavaa muakin kohtaan, että väitetään tällaista, että niin kuin ihan niin kuin järkyttäviä. Mutta mulla oli joku ajatus päässä, mikä mulla lähti kulkemaan tästä. Sä varmaan kysyit jotain muuta, mitä mä tiedän, vastasinko mä sun kysymykseen. Niin, no kyllä mä sanoisin, mun kysymys oli siis, että koska on kuitenkin tullut tähän pisteeseen, missä ollaan, missä on ihmisiä vaikka, jotka on tosi ärsytyneet niistä asioista, mitä sä oot sanonut, tai ovat loukkaantuneet niistä asioista, niin minkälaisia virheitä sä uskot, että sä oot tehnyt? Mihin varmaankin kaikista selkein vastaus oli toi toive siitä, että, tai ajatus siitä, että olisiko voinut ilmaista jotain asioita selkeämmin. Mutta ehkä laajemmin, jos sä haluat jatkaa itsereflektiota sun poliittisesta urastasi, niin minkälaisia, onko sulla mitään juttuja, mitä sä kadut? No, siis voi olla, että mulla niin kun tulee mieleen sitten tämän keskustelun jälkeen, että ai niin, että olisi pitänyt se sanoa. Että, mutta tuota, ehkä sellaiset asiat, joissa on joutunut muuttamaan kantaansa, niin on ollut sellaiset, joissa niin kuin on tajunnut, että on liian huonosti paneutunut aikanaan asioihin. Että niin kuin pitäisi tehdä enemmän ja perusteellisemmin työtä ennen kuin ottaa kantaa. Mielestäni mitään semmoista niin kuin vakavaa asiaa ei ole tapahtunut. Mä nyt otan yhden esimerkin, että silloin kun tulin eduskuntaan 95, niin silloin tuota, mä olin aika pihalla politiikasta. Että mä olin ihan tavallinen lääkäri ja sitten yhtäkkiä siinä joutui kaikenlaisiin kyselyihin vastaamaan ja ottamaan kantaa asioihin. Ja yksi kysymys oli ydinvoiman lisärakentaminen. Se oli ajankohtainen kysymys. No mä vähän niin kuin lonkalta vedin, että mä vastustan sitä. Eli mä tulin niin kuin sillä ajatuksella eduskuntaan. Ja no sitten tuota, se kysymys tulikin eteen tästä ydinvoiman lisärakentamisesta. Ja mä olin silloin sosiaali- ja terveysvaliokunnan jäsen. Ja siellä sitten niin kuin ryhdyin paneutumaan, koska mun pääargumentit ja ajatukset oli nimenomaan tämä ihmisten terveyden suojeleminen. Mä ajattelin, että nämä ydinjätteet, ydinjäteongelmat ja mahdolliset riskit, ydinvoimalla riskit ja niin edespäin. Mutta kun siinä sitten todella perusteellisesti varmaan puolen vuoden ajan eri valiokunnissa käytiin läpi aineistoa, niin kyllä mulle tuli niin kuin aivan kirkkaaksi se, että me tarvitaan lisää energiaa. Me ollaan menossa kohti sähköistyvää yhteiskuntaa. Ne muut vaihtoehdot, niin ne on terveydelle haitallisempia. Ne niin kuin aiheuttaa enemmän riskejä kuin tämä niin kuin ydinvoimaratkaisu. Ja mä niin kuin käänsin takkia, eli sitten niin kuin kannatin ja olen kannattanut itse asiassa eduskunnassa kaikissa äänestyksissä tätä niin kuin ydinvoiman lisärakentamista. Mutta että siinä tuota, yhteydessä vaan niin kuin sitten
jouduin kohtaamaan sen, että oli niitä ihmisiä, jotka niin kuin ihan ymmärrettävästi oli tosi pettyneitä, koska he olivat äänestäneet mua sillä ajatuksella, että mä vastustan ydinvoimaa. Ja sitten mä jouduinkin kääntämään, mä olisin, ja mä sen sanoin myös julkisesti ja sanoin heille, että niin kuin mä toimisin vastoin kyllä sitä vakaata näkemystä ja harkintaa, mikä mulla on, jos mä niin kuin äänestäisin nyt sitä ydinvoimaa vastaan. Tämä on niin kuin ehkä nyt yksi semmoinen esimerkki. Tämä on iso asia ja iso ratkaisu, mutta niin kuin jälkikäteen ajatellen, niin tietysti olisi pitänyt silloin käydä perusteellisemmin ennen vaaleja tällaiset asiat, tai sitten jättää ottamatta kantaa, jos ei ole asiasta varma. Se on siis... Tuota voisi monet koittaa nyt soveltaa, elämänsä poliitikko tai ei, että se on itse asiassa tosi hyvä asia olla ottamatta kantaa ja myöntää vaikka se, että ei tiedä, onko tämä. Ja sitten vaikka sanoo, että mä sitten paneudun asiaan, että en pysty vielä ottaa kantaa. Että näin se olisi pitänyt tehdä, että tämä vain niin kuin tämmöisenä yksittäisenä asiana, mitä niin kuin... Mistä jouduin maksamaan sen hinnan, että oli esimerkiksi ihmisiä, jotka erosi meidän puolueesta ja semmoisia, jotka oli ollut mun vaalikampanjaa jopa tekemässä, jotka sitten niinku petty minun, että oli näitä, mutta itse asiassa sieltä kyllä sitten tuli takaisin, ja aika monet on kääntynyt kyllä ydinvoiman puolelle, että sekin on, että kyllähän tässä niin kuin mä ajattelen niin kuin jälkikäteenkin nyt, varsinkin tätä sähkökriisiä on eletty, että se oli niin kuin todellakin oikea ratkaisu sitten se, miten toimin. Että mä oon edelleenkin vakuuttunut, että se oli oikea ratkaisu. Kyllä sitä pitää omaan järkeen ja ymmärrykseen luottaa. Niinpä. Ja se on enemmänkin sen osoitus, että on sen mielipiteen muuttanut, vaikka ymmärretään, että se oli tuossa tuli niin kuin, siitä tuli ikäviä juttuja. Mutta niin kuin jos... voisi kohdella samaan aikaan sit virheenä ja sitten sellaisena onnistumisena, koska tuollaiset laittaa sitten sen niin kun, osoittaa sulle sen, että sinä pystyt toimimaan sen oman totuuden, oman ymmärryksen pohjalta. Niin, ja sitten kuitenkin maksamaan sen hinnan. Näin se on. Ja toisaalta sitten se, että virheistä oppii ja sitten tulee vähän varovaisemmaksi ottamaan kantaa. Ja myös se, että täytyy paneutua, että kansanedustajan täytyy paneutua asioihin ennen kuin ottaa kantaa. Että koska on niin tärkeää se, että säilyttää sen luottamuksen. Että, tuohon liittyen, mä itse asiassa alusta asti olisin halunnut kysyä, että kun sä periaatteessa, sulla oli ne 3 epäonnistunutta tutkimus- tai tutkijan alkuprojektia, niin nyt kun sä oot ollut poliitikkona aika pitkään, niin ootko sä kuitenkin jatkanut tieteen seuraamista? Koska voisi kuvitella, että se on aika erittäin oleellinen osa päätöksenteossa olla perillä noista asioista. No kyllä mä oon pyrkinyt jatkamaan niin sen verran, mitä on pystynyt. Ja kyllähän kansanedustajana on se etuoikeus, että kun esimerkiksi käydään erilaisia lakiesityksiä läpi, ja nytkin on sosiaali- ja terveysvaliokunnassa, niin siellä saa kuulla ihan huippuasiantuntijoita. Että meillä käy asiantuntijat, siellä on niitä tiedeihmisiä, sitten tutkijoita, jotka kertoo. Ja sitten mä oon kuulunut myös pitkään tämmöiseen tutkakseen, mikä on tutkijoiden ja kansanedustajien tämmöinen yhteinen seura, jossa sitten niin kuin tavallaan yritetään sitä yhteistyötä lisätä, että se on kyllä kans tärkeä. Mutta tosiaan mä olin semmoinen hyvin niin kuin matemaattisesti orientoitunut 6 laudaturin ylioppilas, matematiikasta täydet pisteet, fysiikasta ja täydet pisteet ja niin edespäin. Et mulla oli niin kuin jotenkin semmoinen niin kuin nuorena tosi vahva ajatus ja hakuisuus siihen, että haluaisin niin kuin nimenomaan tämmöisen luonnontieteen, ehkä matematiikan tutkimuksen parissa olla. Ja
Et sitä olen välillä surru, että semmoinen maailma on jäänyt taakse, mutta sitten mä ajattelin, että tämä on ollut kuitenkin nyt se Jumalan kutsumus ja tehtävä mulle olla tuota ihan muunlaisissa tehtävissä. Ja sitten saa seurata näiden hienojen tutkijoiden työtä tästä roolista käsin. Me aina lopussa annetaan mahdollisuus, kun mä katoin kelloa, niin alkaa olla loppuun. Lopussa antaa mahdollisuus vieraalle suositella jotain kirjoja tai elokuvia tai jos podcasteja kuuntelee, niin podcasteja tai mitä tahansa tuollaista, joka on ollut joko viime aikoina tai sitten pidemmällä aikajänteellä elämässä merkityksellisiä. Niin annetaan mielellämme sinullekin mahdollisuus tehdä jotain suosituksia tässä ja sitten jos joku kuuntelija niistä innostuu, niin voi mennä niitä testaamaan. Ei saa sanoa Raamattu, joo, koska se on no, mä just jo, mietin, niin, että se on nyt, se on selkeä. Se on jo sanottu, niin. Se on jo sanottu, tämä Johanneksen evankeliumi. Mm-hmm. Mä muuten sen verran sanon kuitenkin, että mä itse olen siirtynyt aika paljon semmoiseen niin kuin kuuntelemaan Raamattua. Mm-hmm. Että se on niin kuin yksi semmoinen mahdollisuus, että jos ei halua lukea, niin voi kuunnella niitä. Löytyy semmoisia sovelluksia kyllä runsaasti. No ehkä tähän sananvapauteen liittyen, mikä nyt on itsellä ollut ajankohtainen teema, niin voisi sanoa eurooppalaisen sananvapauden yksi asiantuntija, kun Paul Coleman on kirjoittanut semmoisen kirjan kuin Censored, niin kuin sensuroitu. Sitä ei ole suomeksi, mutta se on niin kuin erittäin mielenkiintoinen ja ajankohtainen kirja, että jos on kiinnostunut sananvapauden teemoista ja sananvapauden niin kuin tulevaisuudesta ja tästä eurooppalaisesta kontekstista, niin sitä suosittelen. Veikkaan, että näitä kiinnostuneita kyllä meidän kuuntelijoista löytyy. Jep. Mutta kiitos tästä, oli käsittämättömän miellyttävä keskustelu. Joo, kiitos. Kiitos, oli tosi kiva. Muuten jutella oikeasti. Hyvä kuulla. Siihen hyvä kuulla. Se olisi ikävää, se olisi ihan hirveä.